Niin tota, minä puhun näistä viherlantosnurmista ja keräjäkasveista. Ensin mä näen nämä nurmet aika perusteellisesti. Eli perustetaan, hoidetaan ja sitten päätetään. Että se ei ole, kun siellä kunnollista viherlannutusta tavoitellaan, niin ei ole mikään läpihuutojuttu. Että jätettäisiin niin sanotusti viherlannutukselle, vaan se tehdään huolella ja hoidetaan ja näin poispäin. Ja sitten keräjäkasvien, niin mä näen aika paljon kokemusta itsellä ja tutuilla viljelijöillä tästä, että kokemuksia, miten se onnistuu, ja kun siinä on mahdollisuus mennä myös pieleen. Ja tuossa, että on ProAgria Itä-Suomesta, niin tässä tietenkin korostuu tämä Itä-Suomen näkökulma. Näkökulma, että täällä on sanotaan suht hikevät pellot, hietamaita, hietamoreenia. Semmoinen tässä korostuu, niin koitan muistaa aina, ainakin ottaen tämä esille riskejä, joita sitten tuolla Savimaan suunnalla näissä on enämpi. Noin. Nurmi viherlannutuksen näkökulmasta. Niin otan tuossa vielä esille sen verran, tänne kaivelee itselle, että näen sen just sinne tekstiviestipalstalle tullut kysymykseen näkyy. Niin mennään näin, että viherlannutusvuodet on suuri mahdollisuus pellon parantamiseen, koska silloin sen nurmen suhteen ei tarvitse tehdä kompromisseja, kuten rehunurmilla. Että viherlantusnurme ei tarvitse häiritä sadonkorjuulla tai raskalla tallaamisella. Että sillä sadonkorjuussa, niin mitä siellä on, niin siellä mennään yleensä liian lyhyen sänkeen tulloon niitto ja sitten raskas kalusto, 4-50 tonnin kalusto liikkuu sillä pellolla muutaman kerran kesässä, niin tämmöistä ei tarvita viherlannutuksessa. Sitten kasvivalinnassa ei tarvitse huomioida kasvien sopivuutta rehuksi. Esimerkiksi ruokonataa voidaan laittaa runsaasti viherlannutusnurmiin, kun rehunurmissa niin se maittavuus ja maittavuus rajoittaa sen käyttöä. Ja sitten samoin tuo apilapitoisuus, että se rehupuolella niin on siinä säätämistä, että saadaan optimaalinen kuvio, niin täällä viherlannutuksesta voidaan pistää ihan reilusti. Sitten kasvitilalla niin yleensä nurmien hoidolle jää aikaa silloin keskikesällä. Ja kun saatu kylvöt tehtyä, niin sitten siinä on siinä kesäkuussa, kun nurmien kasvu on kiivasta, niin silloin on hoitotöille aika hyvin aikaa. Ja sitten nämä nurmivuuvet, niin ne on mainio tilaisuus pellon perusparannuksille. Piirioijien kaivuja, sitten jos levittää jotakin kuituja, kalkitusta, tämmöisiä. Siinä on hyvä liikku, kantava, kuiva, näin poispäin. No sitten, missä se voi tökätä, niin kylvö ja hoitoon tarvittava kalusto voi olla puutteellista, että sillä ei ole sitten nurmen siemenen kylvöä soveltuvaa koneetta tai niittokoneetta. Mutta ne on taas semmoisia työvaiheita, jotka on helppo ulkoistaa jonkun urakoitsijan tehtäväksi. Ja yksi näkökulma, joka nyt tällä uudella CAP-kaudella nousee esille vahvasti, niin näillä välikasveilla voidaan parantaa myös pölyttäjien hyvinvointia ja peltoluonnon monimuotoisuutta. Kun noita seoksia pohditaan, niin tullaan esille, että ei pelkkää nurmea, vaan siellä voi laittaa myös kukkasia joukkoon. Ja sitten tämä, kun siellä on tämä pölyttäjäpuoli ja monimuotoisuus kunnossa, niin ne varmistaa myös sitä kautta myyntikasvien onnistumista, että ei ole pelkästään kyse siitä ravinnehuollosta. Sitten ruvetaan perustamaan nurmea. Käydään nämä perustamistavat läpi. Ensin ehkä perinteisin tapa, että kylvö suojaviljan kanssa. No, siinä on etuna, että ei ole ylimääräistä työvaihetta, että jos on se olemassa tuo
heinäsiemen laatikkoon, niin ei kun vaan siemenet sinne ja samalla ajoin mennä. Sitten se suojavilja sitä nurmen alakukehitystä suojaa paahteelta ja tavallaan se kuivumisriski pienempi. Mutta haittapuolena, että vahvan varjostuksen alle ei synny vahvaa nurmea. Että jos sitä viljasta tavoitellaan sanotaan 5 tonnia tai suurempaa satoa, niin kyllä se nurmi tahtoo jäädä heikoksi. Et siinä on niin semmoiset suuri, oikeastaan se varjostus on yksi ja toinen on vielä niin ne semmoiset runsassatoiset lajikkeet, niin ne on monesti niin myöhäisiä, että sitten puinnin jälkeen nurmi ei kerkeä kunnolla vahvistu niin, että se seuraavana kevään olisi täydessä tuottokunnossa. Ja sitten myös tämä näkökulma, että jos sille pääkasville tarvitaan runsas typpilannoitus, jos puhuu 100 kiloa tai enemmän typpeä, niin se kyllä heikentää palkokasvien kilpailuasetelmaa, että ei se apila siellä semmoisessa liukosen typen määrässä niin kaksisesti kehity. Ja apilasta puheen ollen, niin se apilan suojelu, niin se tuo rajoitteita rikka-aineen käytölle. Se on tämän, näin luomuasiantuntijana, niistä en hirveästi ymmärrä, mutta muuta kuin se, että kaikki on aineita, jotka tappaa apilan kokonaan, ja sitten nekin aineet, jotka joita voi apilan kanssa käyttää, niin ne monesti hidastaa sen apilan kasvua tai pysäyttää sen hetkeksi. Ja taas ollaan niin kuin tämän viherlannoitusnäkökulmasta niin aika heikossa tilanteessa. No sitten, jos teet kylvettäisiin pelkkä nurmi ilman suojakasvia, niin silloin ne kaikki kasvutekijät on nurmen käytettävissä, niin silloin periaatteessa on mahdollista perustaa täydellinen nurmi. Että se, jos haetaan ihan huippunurmea, niin tehtäisiin näin. Ja hyvänä puolella myös se, että tämän kylvy onnistuu edullisellakin tekniikalla. Että silloin se voi olla jopa semmoinen sähkötoiminen keskipakohärveli edullisimmillaan. Tosin en sitä ehkä suosittele ykkösvaihtoehtona. Tai sitten tämä pelkän nurmesiemenen kylvö on helppo antaa urakoitsijalle, jolla on joku rikka-äes tai kylvöjyrä olemassa. Ja kun tähän kylvön ei ole kiirettä keväällä, niin se mahdollistaa ne pellon keväiset perusparannukset. Kerkee ehkä jotakin lanata esimerkiksi tai jotakin pientä ojien kunnostusta tehdä ja kylvää vasta kesäkuun puolella, johon sit, josta sitten tullaan riski, että maan liiallinen kuivuminen tai helle, niin se voi olla sitten siinä kesäkuun alkupuolella, että näin. Tämä on huomioon otettava asia. Ja jos kylvetään pelkkä nurmi, niin se vaatii erillisen puhdistusniiton siemenrikkojen hallitsemiseksi. Mutta sehän on sinänsä edullinen toimenpide. Ja jauhosavikka, valvatti on semmoisia, mitkä voisi sanoa, että melkoisella varmuudella tullut sinne, jos pelkkä nurmesiemen kylvetään. Valvatilla vielä, niin kun sen itämislämpötila, se vaatii aika kovan itämislämpötilaa hyvin itäkseen, niin silloinhan se, kun pellon pinta on kesäkuussa ihan tummana siinä, niin hyvin tarttuu ja kilpailee nurmen kanssa. No, sitten tämmöinen oikeastaan oma suosikki nurmen perustamiseen, niin on tämä riistapelto suojakasvina. Niin ensimmäiseksi otin sinne tuo tukihyöty verrattuna, että se olisi puhas nurmi tai esimerkiksi ohra plus nurmisiemen, kaura plus nurmisiemen, niin on 245 euroa nyt alkavalla tukikaudella per hehtaa. Ja tämä mahdollistaa keväiset perusparannukset, kuten edellinenkin vaihtoehto. Ja mutta tässä lisäksi saadaan suoja sitä auringon paahdetta vastaan. Ja
Tässä vaihtoehdossa suojakasvin, eli tämän riistakasvin, joka on ehkä joku vaikka hernekaura, niin sen voi jättää niin harvaksi, että nurmi kehittyy vahvaksi. Ja tätä kautta tietysti riistapellojen monimuotoisuus, mikä idea on, niin siinä saadaan monipuolista ravintoa pölyttäjille, linnuille ja metsän eläimille. Ja sitten sanotaan niin kuin pitkälle ajalle saadaan sitä hyötyä. Mutta toisaalta tässä on mahdollisuus puhdistusniittoon, jos sille puhdistusniitolle tuloa tarvetta. Että sinne tyrkkää jotakin rikkakasvia sillä tavalla, että se uhkaa levitä pahasti, niin se on mahdollista puhdistusniittää. Mutta sinne tietysti on aina näitä näkökulmia, että joku ohake, niin sehän on taas monimuotoisuuden kannalta erinomaisen hyvä kasvi. Sitten, ja voihan se puhdistus, niitä on tehdä pesäketorjuntana sinne. Noin. No kylvötekniikasta. Miten nurmi kylvetään? Niin paras lopputulos saadaan, kun nurmisiementä mennöö maahan sekä vantaihen kautta matalaan mullaten että hajakylvönä jyräten. Siinä on ajatuksena, että siellä ne, jos vaikka menisi 20 kiloa hehtaarille nurmisiementä, niin pistettäisiin 10 kiloa vantaihen kautta, jolloin siellä on 12,5 sentin välein varmuudella itävät nurmirivit ja sitten loppu. Se toinen 10 kiloa ripoteltaisiin tasaisesti koko pellon pinnalle, jolloin saadaan täystiheä kasvusto heti alusta alkaen. Ja sillä tavalla varjostusta rikkakasveja vastaan ja koko aurinkopaneeli yhteyttävään käyttöön. Kannattaa pohdiskella oman kylvykoneen kohdalta ja tekniikan kohdalta, että olisiko mahdollista tämmöinen toteuttaa. Se voi olla hyvinkin yksinkertaisilla keinoilla toteutettavissa. No, sitten on laittanut niistä edullisista sähkökäyttöistä keskipakoleviittimistä, että ne on vähän semmoisia myötätuulleen kylvykoneita. Että se on kuin kevyt siemen, jos on, ja vahva, kova tuuli, niin ei ainakaan kovin leveätä työleveyttä, tai se on huomioitava, tai teekö jonkinlaista päällekkäisajoa, jos semmoisilla kylvää, jos on traktorin keulalla vaikka. Mutta sitten pneumaattiset koneet, onpa se sitten rikka-äkkeen päällä, tai tulla myöhemmin kuvia, niin kylvykoneen päällä muuten, niin niillä saa kyllä tosi tasaisen ja koko pellon pinnan kattavan kylvöksen. Et kenellä on enemmän näitä kylvöhommia, niin kyllä suosittelen tätä neuvoa. Mutta niihin liittyy taas juttu, kuten keskipakoleviittimiinkin, että jos kylvetään pelkkä hajakylvöpintaan, niin se jyräys heti on välttämätön itämisen varmistamiseksi. Ja tietysti nurmen hoidon kannaltakin, niin taas Itä-Suomen näkökulma, niin että sillä sen verran, että kiven mujua tahtoo olla, että se haittaa niitä hoitotoimia. Ja toinen, että jos joudutaan tekemään se puhdistusniitto, niin jos on jyräämätön pellon pinta, niin se herkemmin rikkoutuu se hento nurmikasvusto kuin mitä, että se on semmoinen jyrällä tiivistetty pinta. Kylvöseoksesta, niin ollaan, että monipuolisuus on valttia. Sillä saadaan satovarmuutta, sitten juuria ja lehtiä tulloo kaikkiin kerroksiin. Tuossa on kohta kuvaa aiheesta. Ja runsaasti juurieritteitä. Saadaan semmoisia kasveja. Ja mahdollisuuksien mukaan jopa kukkajatkumo koko kesäksi.
Että itse on tuossa joitakin riistapeltokuviona perustanut nurmia, niin kun siihen ripauttaa tätä kukkajatkumokuvioa, vaikka että ihan pikkasen rypsiä, niin se kukkii muutama viikko jo kylvöstä. Sitten sieltä tullaan ehkä hunajakukka heti päällekkäin sen kanssa. Sitten jos sillä on apilla, niin se jatkaa sieltä hunajakukan loppuvaiheesta. Niin siinä tullaan sanotaan Juha, mahdollisesti jos ajoissa on tämä kylvö, niin juhannukselta sinne ihan talven tuloon asti tuota. Yhdellä kylvöksellä ei saa hän tuota ravintoa tuota pienille siivekkäille. Ja nurmen kylvön määrästä niin laitetaan hikevyyden ja kylvötekniikan mukaan 15-25 kiloa hehtaa. Toki pienemmälläkin määrällä nurmen saa aikaiseksi ja etenkin jos tyytyy siihen, että sillä on vaikka sellainen apilavaltaisuus, niin muutamalla kilolla apillaahan saa nurmen aikaiseksi. Mutta tässä yhteydessä ehkä haluan korostaa, että viherlannoitusnurmi, se on tuotantonurmi, siinä tuotetaan sitä lannoitusvaikutusta ja haetaan täyttä tiheyttä ja vahvaa juuristovaikutusta. Niin ihan sen takia, että tuo alapään viin tuonne aika ylös, että lähdetään 15 kilosta ylöspäin. Hikevällä maalla vähemmän ja sitten jos on riskit sen uivumisen suhteen, niin sitten ehkä isommalla siemenmäärällä. Tuossa on kuva, tämä on samasta nurmesta kaivettu kaikki kasvit ja tämä oikeastaan havainnollistaa tätä sekä maanpäällistä että maanalaista massaa. Lähdetään tuolta liikkeelle vaikka Timoteista, niin sillä on suht vaatimattomat juuret. Sitten otetaan toinen, milloin suht vaatimaton juuriston, niin on valkoapila. Mutta valkoapila, niin se taas se juuristo, se rönsyilee, se täyttää hyvin sieltä niitä aukkoja, vaikka se ei... Jos sinne jostain syystä tullaan on nurmeen aukkoja, mutta viherlantusnurmethan on lähtökohtaisesti sen verran lyhytikäisiä, että tuo valakoapila merkitys ehkä ei sillä korostu. Sitten tullaan, mitenhän puolin tässä männöä, tuossa on punaa, tuolla on varmaan alsikeapila taustalla, tuossa on punaa apila, niin punaa apilalla on jo selvästi voimakkaampi juuristo. Täällä oikeassa reunassa siinä on nurminataa, ruokonataa, niin tässä näkyy hyvin tämä ero, että miten hurja se tämä ruokonadan juuristo on. Ja tämän juuriston vaikutuksia vahvan jälkikasvun ansiosta niin kyllä yllytän laittamaan näihin viherlantusnurmiin. Että ajatuksena, että se apila tuo sinne sen typeen ja sitten ruokonataa tuo sinne tätä muuta hyvää vaikutusta, maaperän vaikutusta ja rikkakasvien varjostusvaikutusta mukana. Tuolla vasemmassa reunassa on vielä sinimailainen, jonka juuri on omaa luokkaansa, mutta viherlannoituskäytössä niin sinimailaisen, niin me pitää sitä suht kalliina siemenenä, pitää käyttää isoja kylvömääriä ja sitten sen juurtuminen vie aikaa, että mieluummin ehkä johonkin pitempi aikuisiin nurmiin, mutta voihan sillä olla joku maanparannusnäkökulma muu, että nurmi pidetäänkin sen takia vanhemmaksi. Ei haeta pelkkää typesidonta, niin silloin tuo sinimaalainen kyllä voi tulla kyseeseen. Tässä on esimerkki seos. Tuommoinen, että 20% apilanurmi se olisi viherlannoituksiin. Se tämä 20% ainakin tähän asti ollut semmoinen raja näissä, että se tukikuvioissa, että sen voisi ilmoittaa hyvin monenlaiseen käyttöön. Ja tässä on 20, tässä on 5 kiloa nämä apilat ja sitten 20
20 kiloa nuo heinät näistä monivuotisista kasveista. Puna-apilla on pistänyt 3 kiloa. Perusteena, että sillä on vahva kasvu, vahva typensidontapotentiaali ja syvät juuret. Alsike-apilla on 2 kiloa, sillä saadaan nopeata alkukehitystä ja se menestyy myös sen lohkon huonommilla paikoilla. Ja sitten alsike-apilla myös se pölyttäjän näkökulma. Niin. Ja miksei hunajan tuotantopotentiaalikin, niin sen voi huomioida. Timoteita en ole unohtanut kokonaan. Olen pistänyt 5 kiloa hehtaarille, koska sillä saadaan nopeaa kasvipeitettä keväällä. Oikeastaan no koiran heinä tietysti olisi vielä nopeampi kasvun lähtiä keväällä. Mutta tämä timotei on sellainen varma, että antaa olla sen seoksessa. Ruokonata on jo kehunut ihan liiaksi alhaan kohta. Niin ruokonadan järkikasvuhan on semmoinen, että se on, voi näkyä, kun nurmi niitetty, niin jo muutamassa päivässä erottuu sieltä ne ruokonadan lehdet, että ne heti pomppaa useamman sentin lisää pituutta. Englannin raiheinä, sekin antaa vahvaa jälkikasvua ja kasvaa pitkälle syksyyn. Saadaan sieltä syksystä se yhteyttämisaika niin ihan talven tulloa asti hyödynnetty. Siinä on se peruskuvio. Sitten siihen voisi lisätä tuota persia-apilaa muutaman kilon, joka houkuttelisi pölyttäjiä perustamisvuonna. Ja sitten hunajakukka samoin, jos haluaa semmoista monipuolisuutta. Ja vähän erilaisia juurieritteitä sinne. Valako-apila ja sinimailla, ja niistä äsken tuossa puhuinkin, että minkä takia ne on mulla kysymysmerkillä. Mutta viljatilalla, niin valako-apila, niin miksikä se voi olla sillä kierrossa ihan hyvin. Sitten mikäli tämä nurmi perustetaan riistapellon alle, niin riistapeltoa voisi kylvää lisäksi vaikka kauraherneseosta, niin semmoiset reilut 100 kiloa hehtaarilla. Että ei ole liian tiheä, mutta antaa kuitenkin hyvän kasvuston siihen. Hyvän kasvuston päälle. Tuossa on kuva, kun olen perustanut. Tässä on herukka istutettu keväällä tai laitettu pistokkaasta. Tuossa on herukkarivi, täällä toinen. Niin sen herukan riviväleihin perustin nurmen. Siinä on aika lailla äskeisen kaltainen seos, se perusseos, mutta sitten heitin muutaman kilon hunajakukkaa siihen joukkoon. Niin musta tämä tulos oli erinomainen ja siellä käy kyllä kova pörinä ja jyrinä tuota. Ja tässä ei tarvittu, kylvö oli tuossa kesäkuun alkupuolella, niin ei vaatinut mitään puhdistusniittoa. Tämmöisen, jos joutuisi puhdistusniiton tekemään, niin se pitäisi tehdä kyllä sitten jo yöaikaan, että siinä on niin hurja se pölyttäjäliikenne, että ne ei sitten tuhoudu siinä samalla. Mennään nurmien hoitoon. Perustamisesta ei ole näköjään tullut kysymyksiä. No, jos on tarvetta täydennyskylvölle, niin se tehdään varhain ensimmäisen vuoden keväällä. Eli jos perustamisvuonna on jäänyt aukkoja, niin niissä on semmoista tuoretta multaa eka vuoden keväällä. Sinne ei ole kerinnyt tulla kilpailevaa kasvustoa. Niin silloin sille on se otollinen maaperä ja toisaalta niin se kerkee tuottaa hyödyn, kun se tehdään tuossa vaiheessa. Niitot tehdään 2-3 kertaan kesästä. Että ne pitää nurmen tuottavana, siinä säilyy. Muutenhan se rupeaa vaan tuossa sanotaan, juhannuksen jälkeen jo korsiintumaan, tuottamaan siementä. Ja loppuu semmoinen tavallaan se viherlannoitusmassan tuotto, jos sitä ei niitetä. Sitten niitto, niin se jättää ne
oheiskasvuston jalakoihin. Eli etenkin jos siellä on peltoohaketta, niin tämä niitto, niin tuo 3 kertaa kesässä niin on ehkä vähimmäismäärä silloin. Valvatille se niitto, niin sitäkin se kiusaa, mutta ei yhtä rajusti. Ja tämmöinen tuoreena niitetty, tuo massa, niin se on hyvää lannotetta itse sille nurmelle. Että mitä varhaisempi niitto, sen suurempi typpipitoisuus, sen nopeammin se hajoaa sinne ja se prosessi tavallaan pyörittää jo itse itsensä siinä. Tuottaa niille heinäkasveille lannotetta sitä kautta. Niitot pitää tehdä pitkään sänkeen. Tuossa on esimerkki, että siinä vaiheessa, kun se nurmi on semmoista 4-50 senttistä, niin siihen puotetaan puoleen, 20 sentin sänkeen. Itse olen jo sanotaan pitkät ajat tehnyt nurmen niitot noin 20 senttiin. Se jää vihreäksi, yhteyttäminen jatkuu. Toki yhteyttävästä pinta-alasta häviää puolet, mutta silti se jatkuu. Ja se säilyttää juuriston. Että jos se niitettäisiin ihan lyhyeksi, niin kun juuri sitä yhteyttämistuotteesta, niin sanotaan juuriin ja juurieritteisiin männöön yli puolet. Niin jos se yhteyttävä pinta-ala kerralla leikataan pois, niin silloinhan se juuriston ruokkiminen ja maan eliöstön ruokkiminen pysähtyy. Se jopa juuristosta osa kuolee. Niin sen takia tämmöinen kuvio, pitkä sänki. Toisaalta riski karrelle palaamisesta pienennö, kun siihen jää se suoja pellon pintaan. Ja sitten se laittaa pitkä sänki suojaa monenlaista elämää. Ehkä sanotaan etenkin pienempää. No hyvällä tuudella joku jäniksen poikakin säilyy siellä hengissä. No, noissa on jo ohjennuissa viherlantoisnurmien niitosta, aloitetaan pellon keskeltä ja mennään reunalle päin, tai sitten lähdetään yhdestä reunasta kohti toista reunaa, että ei jää keskelle sitä, että ne siihen kokoontuisi ja lopussa sitten tilsaantuisi nuo eläimet. Mutta sanotaan se, ja tuo pitkä sänki myös siten, että kun se niittomassa, se painuu sinne sängen sisään, niin se siellä lähtee hyvin otolliset olosuhteet sen massan hajottamiselle on siellä. Ja uusi kasvu tulloo koko ajan läpi. Joo. Tuon näköjään tuli pari kysymystä tuonne palstalle, niin tuosta ensin riistapellon puhistusniitosta, niin että milloin riistapellon puhistusniitto tehdään, jos kasvustossa on hernettä? Ja minä sanoisin, että riistapellon puhistusniitto tehdään vain tarvittaessa, että jos siellä se joku sanotaan ehkä valvatti tai ohake voisi olla semmoisia. No periaatteessa tietysti tuon jauhosavikka voi olla niin nopea kehityksen, että sen pystyisi pyhältämään siitä herneen ja viljan päältä pois, mutta sitten ne muut kasvit, niin nousee sen verran, nuo monivuotiset kasvit, ne nousee niin paljon myöhemmin, että niille on tehtävä pesäketorjunta ja uhrattava se herne. Näkisin näin. Ja sitten, no tuo tuli Annilta hyvä juttu, että ehtojen mukaan riistapeltoissa niitä ennen 1.8. Joo, no niin, enpä ole muistanutkaan. Ja sitten Päivi on laittanut tuosta hienokuvaa kasveista juuristoineen. Miten pitkän kasvuajan jälkeen, mihin aikaan kasvukaudella kuvaa oli otettu? Pasi saattaa tuohon löytää jopa tarkan päivämäärän. Me oltiin silloin kesäretkellä, varmaan veikkaan, että se oli heinäkuuta, mutta nyt en muista päivämäärää.
päivämäärää siitä, niin voisin kaivella tuossa sitten myöhemmin esille, tarkankin päivän. Noin. Millä niitetään? No, kelaa murskain tullaan herkästi mieleen näissä tämmöisissä luonnonhoitopeltojen viherlannoitusten tämmöisten massojen hoidossa, mutta mun mielestä siinä on iso mutta. Se vie paljon energiaa, se on työteholtaan hidas, tekee turhan lyhyen sängen, ja sitten kun se silippuu sen massan käytännössä tosi lyhyeksi, niin mun mielestä siinä on ravinteen karkaamisriski, etenkin jos se hellepäivänä ajetaan kelaa murskaimella. Että en suosittele, että mieluummin nämä tämmöiset murskaimet, niin sitten niihin pientareihin ja vesakoiden hoitoon, missä korostuu se, että koneen pitää olla kestävä. Mutta vaakatasoleikkuri tai viherleikkuri, miksi sitä kutsutaankin, niin se voisi olla jo käyttökelpoinen kone, se on nopea. Sillä on helppo ajaa pitkään sänkeen, mutta sillä on helpompi säätää pidempi sänky kuin esimerkiksi lautasniittokoneella. No, jälki sillä ei ole aina kovin nättiä, koska siinä on leveässä koneessa ne pyörät ja raktorin pyörät mennä edellä, niin sinne voi jäädä semmoista niittämätöntä tai huonosti niitettyä, mutta sanotaan, se on yleensä jopa tarkoituksen mukainen se semmoinen jälki. No, näissä on aika kallis hankintahinta ja sitten ne leveät koneet vaatii järeen raktorin. Kuten tässä kuvassa, olikohan tämä joku 640 leveä tämä kone, ja tuossa on pari sataa heppaa raktorissa, niin siellä kun laittaa ulosoton päälle, jos sen tempasee huolimattomasti, niin raktori sammuu. Siinä on niin isot massat täällä pyöritettävänä. Mutta sen kun saa pyörimään, niin sitten se massalla männöö nätisti. Ja tässä on kyseessä puhdistusniitto, on toukokuun viimeinen viikonloppu. Tässä on edellisenä vuonna nurmi perustettu tuonne kauran alle. Ja se on tähän kohti niin musta on ihan hurjasti itänyt saunakukkaa. Jonkun verran tuossa on ohaketta. Niin tässä haettiin ehkä, kun tämä on näin aikainen ja pääasiallinen oli näiden torjunta, niin muistaakseni 12 senttiin puotettiin sänki, niin tämä muuttui tästä. Tämä oli 3 viikkoa niitosta, niin tämä oli Alsike-apilan kukkameri. Että näissä nurmikuvioissa, niin näissäkin pitää olla hereillä ja niissä pystyy toimimaan, kun on mielessä, että mitä on tehtävissä ja millä koneella. No, tämä on urakoitsijan kone, että itse en olisi kerennyt tuossa sitten siinä, kun oli vielä kevättyöt kesken, niin juuri mitään tekemään, mutta kerettiin sen verran, että urakoitsijan tilasin ja käytiin säätämässä kone kohille ja homma hoitui näppärästi. No, lisää niittovälineitä, lautasniittokone. Se on kevyt ja edullinen, tai ainakin ne oli edullisia. Nyt niidenkin hinnat on noussut aika tavalla. Se kulukoo pienellä raktorilla ja vähällä energialla. On melko nopea, eli pystyy tekemään riittävän useasti niitä niittoja. Ja korokejalaksilla niin lautasniittokoneellakin voi saada riittävän pitkä sängen. Mutta sinne 20 senttiin niin lautasniittokone, niin se on jonkun verran vaatii ehkä harjoittelua. Mutta toistakymmentä senttiä kyllä saa aikaiseksi. No, jos nuo vaihtoehdot kuulosti työläille, niin sitten tämä niidättäminen urakoitsijalla, niin mun kokemukset se on 30-50 euroa hehtaari per kerta. Siihen oikeastaan lohkojen
koko ratkaisee kautta se niitettävä massa, miten nopeasti se mennään. Niin tuolla tavalla se on helppo ulkoistaa ja homma hoituu. Tässä on kuva niittokoneen korokejalaksesta, että se muuten kulukisi aika lailla tämän teräpalakin varassa, mutta siihen on lisätty tämmöiset jalakset, niin saatu jokunen sentti lisää sitä. Lisää tuota sängen pituutta. No niin. Nyt nurme on niitetty ja hoidettu, niin tulla on kysymys, että miten pitkän sitä pidetään, että kuinka vanhaksi. Ja oikeastaan siihen on vastaus. Yksi näkökulma tässä. Otsikkona juuristosta ja sängestä vapautuvan typen määrä ensimmäisenä ja toisena jälkivaikutusvuonna, kiloa typpeä hehtaarille. Tuossa on ajatus, että olisi niin kuin tässä vuoden vanha, ensimmäinen satovuosi. Niin se yhden vuoden jälkeen niin apilanurmi, niin jo puhuin väärin, että tuolla on ollut niin kuin, olisi se päättämisvuosi olisi ollut 2022, olisi vaikka tuossa, ja tässä olisi tämä 23. Eli jos viime, nyt päätetään vuoden vanha apilanurmi, niin se tuottaa tänä vuonna 30-40 kiloa, siitä saadaan hyödynnettyä typpeä. Ja sitten seuraavan vuoden kasville, eli 24 vuoden kasville, olisi 10 kiloa. Ja mutta jos päätetään 2 vuotta kasvanut apilanurmi, niin se tuottaa tänä eka vuoden kasville 40-60 kiloa typpeä ja vielä toisen vuoden kasville niin 20-30. Mutta jos se männöö 2 vuotta vanhemmaksi, niin sitten se, sen jälkivaikutus, typpilannoitusvaikutus on jo selvästi pieni. Ja kun tähän lisätään, että 3. vuoden nurmessa siellä sinne tulee jo niitä oheiskasveja, lisääntyy muun muassa juolavehnä, niin mun mielestä oikea vastaus on, että se viherlantusnurmi, 2 vuotta on viherlantusnurmen optimi-ikä. Silloin saadaan se juuristovaikutus maksimiksi ja viherlantusvaikutus maksimiksi ja todennäköisesti myös tämä kasvisuojeluvaikutus. Tietysti sillä viljelykierrossa joutuna tekemään kompromisseja tai jotakin tämmöistä, että joskus mennään 1-vuotteisella ja toisena on 3 vuotta ja näin päin pois. Joo. Mutta se ei ollut ihan noin yksinkertaista kuin tuo taulukko. Että typen vapautumisen riippuvuus maahanmuokatun materiaalin typpipitoisuudesta. Niin tuolla on, tässä ensinnäkin on vaaka-akselilla typpipitoisuus kiloa tonnissa kuiva-ainetta. Ja tarkastan mun laskukoneella. Joo. Sitten tässä tasolla 25. Niin on semmoinen hyvän säilörehunurmen, jossa raakavalkuaine olisi 15 kiloa. Niin tuo olisi semmoisen, kun säilörehuvaiheessa niitetään, ja sitten tänne vasemmalle päin, niin mennään aina korsiintuvaan päin, ja täällä löytyy sitten, jos se on ihan korsiintunut tai olkeen muokattaisi maahan. Ja toisin puolin sitten on tämä pystyakseli, niin typen vapautuminen. Ja tuolla on 0 taso, ja voisi sanoa, että tämä käytännössä tarkoittaa sitä, että huonossa rakenteisessa maassa niin katsotaan niitä tuloksia tämän harmaan alueen alareunasta ja hyvärakenteisessa maassa ja hyvin hoidetussa kuviossa, teknisesti hyvin hoidetussa, niin yläreunasta, jolloin voi olla niin, että se sama nurmi, jos sillä on saatu samanlainen kasvusto, huonolla maalla sitä ei saa edes niin hyvää kasvustoa, mutta jos olisi saatu, niin
Se voi olla, että sillä ei ole juuri typpilannoitusvaikutusta, tai sitten siitä massasta niin saadaan jopa puolet lannokkeeksi. Ja tämä on sitten oikeastaankin, sanoisin, jatkokurssin paikka, jos lähdetään tätä pohtimaan enemmän, että mikä kaikki siihen vaikuttaa. Ja nurmen päättäminen niin on sillä tavalla kriittinen juttu, että jos on saatu sinne se hyvä nurmi, sitä hoidettu pari vuotta huolella, meillä on siinä se, että siinä voi olla sitä typpeä siinä massassa niin hyvinkin 100 kiloa tai enemmän, jos on vahva massa, ja sitä on sinne jo vuosien mittaan tai niiden 2 vuoden aikana niin siliputtu lisäksi. Niin se pitäisi saada talteen viljelykasvihyödyksi ja maan multavuudeksi. Ja tuo nyt lähtökohta, että se nurmi on tiheä, niin siellä mahtuu olemaan vain vähän oheiskasveja. Eli silloin voidaan toimia tämän lannoitus edellä. Mutta jos se on huono nurmi, niin sitten voi joutua menemään kasvisuojelu edellä. Ja päärooliin tulee niiden monivuotisten rikkakasvien torjunta. Ja kun meillä on hyvät nurmet, niin sanoisin, että tämä kemiallinen lopetus ei ole itsestäänselvyys, koska se sisältää ravinteen karkaamisen riskin. Näytän kohta siitä yhden kuvan. Ja ihannetilanteessa niin tämä viherlantusnurmi tulee heti syysviljalle. Se päätetään niin aikaiseen kesällä, että siihen ehditään kylvää syysrypsi tai syysrapsi, tai sitten ajoissa kylvetty ruis, jotka kerkee ottaa niitä ravinteita hyvin talteen. Että näkisin, että jo syyskuun puolivälissä kylvetty syysvehnä niin on jo sisältää aika ison riskin siihen, että niitä ravinteita ei saa sen seuraavan kasvin hyödyksi läheskään kaikkia. No miten tämä tehdään, että onko se pelkkä kyntö, jos se teknisesti onnistuu, plus äestys, vai keskikesän kesanto pinnasta muokaten? Ja tämä liittyy tähän ravinteen talteen saamiseen sekä tuohon niiden rikkakasvien hallintaan. Ja sanotaan tuon kuvion, niin mennään tarkemmin sitten siinä seuraavassa osassa, joka on 17. päivä maaliskuuta. Hyvinkin perusteellisesti tämä keskikesänkin saanto käydään läpi. Mutta nyt näytän tämmöisen kuvan. Laitan otsikoksi nurmen päättäminen glyfosaatilla. Se oikeastaan tässä tutkimuksessa, tuossa on Kirsi Saarijärvi, on tämä pääkirjoittajana ollut ja tehty vuosituhannen vaihteessa Maaningalla. Ja siellä oli semmoinen tuossa lysimetrikentällä tuo huuhtomakoe verrattiin niittonurmeen, laitumeen ja sitten vielä haettiin, että laitumelta juottopaikkoja, mihin kertyy enemmän typpeä. Ja oli 96 vuonna perustettu nurmi, eli se on ollut tuossa 3. ja 4. vuoden nurme. En tiedä, onko se perustettu suojavilja vai ilman, mutta se kuitenkin semmoinen jo vähän iäkkämpi nurmi. Ja 98 kesällä, kun siellä on ollut nämä normaalisti niitto ja laajunnus, niin voisi sanoa, että hyvin, mitähän minä tuommoisen onnistuin tekemään. Hyvin vähäistä on ollut tämä nitraattitypen päästö. Samoin 99 kesällä, mutta sitten se on tuossa syyskuun lopulla päätetty glyfosaatilla se nurmi. Ei ole mitään muuta tehty kuin ruiskutus, niin seuraavaan kevääseen, niin se alue, missä on ollut paljon typpeä,
Niin sieltä sitä on karannut paljon, tullut sinne salaojien kautta sinne näytteenottopisteeseen. Ja se, missä on ollut niittonurmi, niin sieltä on karannut jonkun verran, mutta ei läheskään niin paljon. Ja tästä vaan meni mieleen, että viherlantusnurmellahan meillä on tämä tilanne. Tässä on arvioitu, että siellä oli siinä massassa ollut typpeä 40-60 kiloa. Ja viherlantusnurmen massassa meillä on tuplasti sitä typpeä. Niin mielet, tähän sisältyy aika hurja riski, ja että tämmöinen, että siltä tapetaan se kasvusto kokonaan ja sinne tullut uusi kasvusto vasta seuraavana vuonna. Että jotensakin mun johtopäätös on, että ei näin. Mutta mitä se pitäisi tehdä, niin ehkä siihen ei ole niinkään varmaa vastausta. Tämä oli kynnetty vasta seuraavana keväänä. Jätän tämän päättämiskysymyksen tälleen, että siihen tilaan, että kyllä näen, että se joko, että tuo syyskasvi on ihan ykkösjuttu, semmoinen syyskasvi, joka kerkee sitten paljon ravinteita syksyn aikana. Esimerkiksi syysrypsi, niin se pystyy sitomaan niin vahva kasvusto, niin sen kylvö, kun kylvetään heinäkuun lopulla, niin sen loppukesän ja syksyn aikana, niin hyvinkin 150 kiloa typpeä yhteensä. Pitäisin ykkösvaihtoehto. Sitten, jos siihen tullaan kevätviljaa, niin sitten se kevät päättäminen, että ei tule tämmöistä tilannetta, että se olisi sitten syksyn avoimena tai mulloksena. Tähän nyt tietysti vielä liittyy se, että nyt tässä uudessa CAP-ehdotuksessa on, että tämmöinen systeemi, että pelto on ruiskutettu glyfosaatilla, niin se täyttää kasvipeitteisyysvaatimuksen, niin tämän kuvan yhteydessä niin aika ristiriitainen juttu. Joo. Muutama ajatus yksivuotisesta viherlannutuksesta. Tuossa on kuva otsikolla vihanta herneellä nopeasti nopeaa lannutusta. Liittyy siihen käppyrään, jota äsken kävin, että vähän läpi, että jos on nuori kasvusto hyvin typpipitoinen, niin sillä saadaan nopeammin ja siitä nopeammin sitä lannutusta ja suurempi osa typeistä tullaan äkkiä liukoseen muotoon. Niin tässä on tapauksessa tehty niin, että pellon peruspuun kunnostuksia tulee näkyy. Piiriojat puhistettiin, kun tuli uusi vuokrapelto. Toukokuussa tehtiin muutaman viikon semmoinen kevät-kesanto kultivoiden ja kesäkuun puoliväli, se 15. päivä, siihen sanotaan oikein semmoisen höyryävään maahan, jäi mieleen, että siinä olisi sopivasti tullut vettä ja kuuma päivä, niin se kylvön mokkassa tehessä oikein höyryssä oli semmoinen raju toiminta siinä maassa, niin siihen kylvettiin tämä herne. Ja kuva on otettu reilu 2 kuukautta, muistaakseni 20. päivä elokuuta, niin kylvöstä, niin siinä on saatu tuommoinen noin 3-metrinen vihantahernen kasvusto aikaiseksi. Tämä sitten kyntämisen, joo, minä kynnin sen kyllä. No, en tiedä, olisiko ollut muuta mahdollisuutta tuohon kuin murskas ja kyntö, mutta teknisenä suorituksena niin murskattiin, kynnin, kylvettiin ruissa. Ja sillä tavalla saatiin tämmöinen nopea lannoitus niille pelloille, jotka tuli uutena ja haluttiin saada viljelykierrollisista syistä niin äkkiä tuottamaan. Mut herneessä on myös toinen näkökulma, puitava herne. Sekin on tavallaan, jos ei viherlannoitusta, niin ainakin biologista typen sidontaa ja valkuaisomavaraisuutta ja huoltovarmuutta. Otin tuohon
pariin, että jos meillä on vaihtoehto, että tuotetaan hernettä 3000 kiloa hehtaarilta tai rypsiä 1500 kiloa hehtaarilta. Ja näissä siinä herne, niin se sisältää noin 660 kiloa raakavalakuaista. Se ei tarvitse yhtään typpilannutusta. Sen lisäksi, että sitä saadaan se sato, valkuais- ja energiasato, niin se tuottaa 20-40 kiloa hehtaarin lannoitusvaikutusta seuraavalle kasville. Ja herneen jälkeen niin maa muokkautuu todella kevyesti. Että itse on joskus, että joku lapiorulla äes vaikka tai ihan melkein mikä vaan herneen jäljeltä. Se on tosi semmoista hyvä mururakenne ja että se myös teknisesti toimii hyvin. Ja tämä sopii kasvitilan viljelykiertoon, kun ei tarvita lannoitusta. No, sitten toinen vaihtoehto, että lähdetään rypsillä tuottamaan sitä niin sanottua valkuaisomavaraisuutta, niin se tuommoinen 1,5 tonnin rypsisato, niin siinä on 330 kiloa raakavalakoista, eli 1,5 herneestä, vaatii typpilannoitusta noin 100 kiloa hehtaarille. No, sen voi laittaa säkistä tai sitten niin se sopii karjatilan ravinnekiertoon. Joten tämä on semmoinen, kun puhutaan omavaraisuudesta ja huoltovarmuudesta, niin musta kovin huomionarvoinen asia, että mitä se oikeasti on. Niin jos halutaan tämä vielä niin kuin typpipitoisempaa yksivuoteista massaa, niin virnat, etenkin ruisvirna on semmoinen. Ja nyt se virnat on tässä uudessa CAP-jutussa, niin jos teillä on viljakierto, että siellä on taustalla vaikka yksivuoteinen vilja, niin sitten siihen voi saada, millä nimellä se nyt olikaan se tuki niin lisää tuen, kun käyttää virnaa siinä tavallaan saneerauskasvina välissä. Ja itselläkin on muutamia virna-viherlantuskokemuksia, ne kyllä toimii. Pitkästä aikaa viime kesänä niin herukkamaan perustamiseen niin tehtiin virnakaurayhdistelmällä niin hyvä pohja. Kerääjäkasvit, niin näkisin näin, että tavoitteena kerääjäkasveilla on vahva ja kattava kasvusto syksyksi. Eli samalla tavalla niin kuin tuossa viherlantusjutussa, niin sinne haetaan sitä hyvää kasvustoa ja sillä saadaan sille jotakin vaikuttavuutta. Että ei pelkästään sitä kerääjäkasvipalakia olla hakemassa. Ja yksivuotisilla kasvilla tämä syksyn vahva kasvusto toteutuu hyvin, etenkin täällä Itä-Suomen hikevillä mailla. Ja kokemukset on, että laittamalla Italian raiheen nämä 5-10 kiloa hehtaarille, niin kyllä toimii. Kohta käydään läpi, että miten se pitää kylvää ja näin poispäin, että toimii. Mutta sitten kun haetaan seuraavaa tavoitetta, että talviaikaista kasvipeitettä ja sitä keväistä vihreyttä myös seuraavalle keväälle, niin se vaatii talvehtivan kasvin. Ja tällä meidän nurkilla niin tuo Italian raiheina ei ole talvehtivan kasvin. Niin silloin siihen voidaan lisätä Englannin raiheina tai timoteita. Noin 5 kiloa hehtaaria, että vaikka 5+5, molempia 5. Italian raiheen näin 5 ja tältä riviltä 5. Niin, sitten siellä seuraavana keväänä, jos käy tilanne niin, mitä muutamana keväänä käynyt, että lumet lähtee ennen vappua ja sitten toukokuu on vähän semmoinen satteisen nihke, että päästään vasta touko-kesäkuun vaihteessa kevätkylvöille, niin pystytään hyödyntämään se säteilypotentiaali sieltä. Jos halutaan kerääjäkasvilta typesidontavaikutusta, niin se on ehkä helpoimmillaan niin valkoapilla 1-2 kiloa hehtaarille. Tuo 2 kiloa on jo ihan liikaa, voi sanoa näin, se on niin pien siemen.
Mutta valkohapilasta semmoinen varoitus, jos teillä on marjoja tai vihanneksia siellä kierrossa, niin sitten en käytä sitä, että se niin herkästi jää sinne rönsyileväksi rikkakasviksi. Ja toinen, jos on karjatilaa ja ne nurmet on sitten muuten kovin tärkeässä roolissa, apilanurmet, niin sitten keräjäkasvina, niin kyllä apila katkoo haen, eikä laiteta sinne enää sitä apilaa. Ja persian apilaa, jos käytetään, niin sitten se on sen verran isompi siemen, niin 5 kiloa hehtaarille, niin sitä lisäisi. Kokemuksia kylvöstä. Kylvömuokkauksen yhteydessä se on oikeastaan jo ensimmäinen vaihe, milloin keräjäkasvit voisi lisätä. Eli äestäessäni joko keskipakon leviitin raktorin keulalle tai äkeen päälle tai neuma siihen äkeen päälle. Että kylvetäänkin se jo siinä vaiheessa. Esimerkiksi se raiheinen tikku on sen verran iso siemen, että se sopiva syvälle multautuu tekemällä näin. Toki se kylvön pitää tulla sitten siinä, sanotaan, vuorokauden sisällä, että ei kerkeä käydä niin, että se olisi tämä keräjäkasvi itänyt ja tuhoutuskylvön yhteydessä. Mutta jos on pienempää siementä, kuten timoteita tai sitä valakoapillaa, niin ne männöö liian syvälle tällä tavalla. Ja kun tehdään kylvö tuossa vaiheessa, siemen jakautuu tasaisesti sinne pellolle ja orastuminen on varma. Tämä on ehkä semmoinen, joka harvemmalla on mennyt mieleen, että näinkin voisi tehdä. No, sitten kylvö satokasvin joukosta. Tämä on suht yleisesti käytössä. Niin sekoitetaan se keräjäkasvi viljan siemenen joukkoon. Periaatteessa sen siemenen voisi tehdä jo, tai sekoituksen voisi tehdä jo nyt. Että kuivurissa, vaikka se, jos on oma siemen, tai miksei sertifioidu siemenenkin voi kuivuriin vuottaa ja sekoittaa vaikka siellä jo keräjäkasvin siihen viljan joukkoon, tai sitten kylvykonetta täytettäessä. Tämä yksinkertaisimmillaan, jos laittaa kylvykoneessa se 600 kilo säkillinen männöä siementä, vaikka se onko sitten, vaikka jos se nyt on sillä, että 3 hehtaarin siemenannos olisi se, niin sitten varaa siihen valmiiksi sen 15 kiloa raiheinää, ja samalla kun laskee säkistä kylvykoneeseen viljan siementä, niin mättää sitä raiheinää joukkoon ja pikkasen hämmentää käsin. Että tästä on semmoinen kokemus, että se ei tarvitse kovin tieteellisen tasasta olla se seos, että tuommoinen kevyt sekoituskin riittää. Niin se kyllä, koska se, että sillä pellolla on, jos jossain kohti on 3 kiloa ja toisessa kohdassa 6 kiloa tai 7 kiloa, niin se mahtuu siihen vaihtelun väliin kyllä, että joka kohdassa on vihreä. Italian raiheinillä tämä toimii hyvin, kun se on sen verran iso siemen, että jaksaa yhtä syvältä nousta kuin vilja. Ja yllättäen nämä ei lajitu haitallisesti kylvön yhteydessä, vaikka on ihan eri kokoista se siemen. Itäminen on varmaa, koska se multautuu hyvin. Eikä varjosta pääkasvia, koska se pääkasvi ehtii varjostamaan siinä samassa rivissä tätä keräjäkasvia. Haittapuolena rivivälit jäävät alkukesästä paljaaksi. Et silloin siellä rivivälissä ei ole muuta yhteyttävää kuin oheiskasveja. Ja se tietysti ne saa sitten mahdollisesti turhan paljon kasvutilaa, kun rivivälit on paljaana. Sitten kun puijaa, niin se röyhähtää pääsadon korjuun jälkeen. Tässä kuvaa. Tuosta on just mennyt puimuri, siinä on tuollainen aika sankka kaura multamaalla. Ja tässä tapauksessa sekoitin Italian raiheina 5 kiloa kauran joukkoon kylvykonetta täytettäessä. Ja kuten näkyy, niin se on
aika tumma väri on tuossa raiheinässä ja puimuri on just sopivasti napsinut niitä raiheinän latvoja poikki, mikä vielä yllyttää sitä pensomaan ja uuteen kasvuun. Ja tämmöisessä tapauksessa tuossa tätä pasiesityksessä tulee joku kuva, niin ennen talven tuloa, niin siinä on tosi vahva henkasvu. No, sitten kylvö erillisestä kylvölaatikosta. Se toimii pieniä siemeniä sisältävillä seoksilla, esimerkiksi joku Timotei apilaseos. Hyvin. Joo, Italian raihe. Niin. Kuuluuko? Joo, tuossa chatin laitoin. Joo, onko sinulla kokemusta sitten, että tätä Timoteita olisi sotkettu keräjäkasviksi sinne viljan siemenlaatikkoon? Ja miten onnistunut, niin että itsellä on pari huonoa missään siitä, että ei siis Timotei ei oikein sieltä nouse. Apilla kyllä tullo, mutta Timotei nostuu kokonaan. Joo, juu, kyllä, ei ole sitä kokemusta, mutta sanotaan, mitä minä olen ylipäänsä Timoteista keräjäkasvina, niin mun mielestä se syksyllä on turhan vaatimaton sen kasvusto, että sillä ei saavuteta sen kovin läheskä sitä hyötyä, mitä itse tavoittelin keräjäkasvilla. Ja kyllä Timotei on niin pieni, että jos se männöi sinne sanotaan 4 senttiin kylvösyvyys, niin ei varmaan läheskään kaikki jaksa sieltä nousta. Että kyllä se on pintaan kylvettävä kasvi tai lähelle pintaa. Ja niin. Tästä erillisestä kylvö- tai heinäsiemen laatikosta, niin olen sanomassa, että on semmoisia kokemuksia, että esimerkiksi Italian raiheina tai ruokonata, niin kun se on se pitkä kevyt tikku, niin että jos niitä tavoitellaan jotakin 5 kiloa hehtaarille, niin se ei toimi. Että ne on alussa lähtöä ihan hyvin menemät, kohti ne on tikut ristissä siinä syöttörihlan päällä ja niin isommalla kylvömäärällä kyllä toimii sitten. Ja sitten jos se on tämä heinäsiemenlaatikko kylvökoneen takana viimeisenä, niin sitten tuommoinen tikkusiemen, niin sen pintaan jääminen, niin itäminen on epävarmaa. Tämä pitäisi joko mennä eteen tai sitten varmistaa jyräämällä tai näin poispäin. Tuossa on kuva sieltä Heidin suunnalta joltakin tilalta, niin sinne oli tämmöinen ihan kunnon neuma, sähkökäyttöinen neuma asennettu kylvykoneen aisalle. Tällä kylväjällä niin oli koko kylvökauve, niin tässä oli se Italian raiheinä tässä säiliössä. Ja sitten takana oli vielä erillinen tuo heinäsieminen kylvölaatikko, missä oli monivuotisen nurmeseos. Ja hän pystyi periaatteessa raktorista käsin nappia painamalla aina päättämään, että kylvetäänkö kyseiselle lohkolle tai kyseiseen kohtaan keräjäkasvia vai monivuotista nurmea tai vain kylvetäänkö peräti johonkin kohtaan molempia. Ja tämä kun menee tänne Vantaitten ehteen, niin se raiheinän sopivan syvälle multaa, itäminen varma, eikä se ehkä liian nopeasti hyökkää siihen. Ja sitten takana on ne äsken mainitut pienet siemenet, timoteita apilla, jotka taas jää matalempaan ja jaksaa hyvin nousta. Sitten vaihtoehtona kylvö rikka-äkeellä, niin se olisi, että tehdä sokkoäestys muutaman vuorokauden kuluttua viljan kylvöstä. No sokkoäestön tarkoitus on, että siinä rikkakasveja, jotka on itänyt kylvökoneen jälkeen, niin niitä tuhotaan ja sitten samalla kylvetään tämä keräjäkasvi tai nurmi perustetaan. Niin tällöin tämähän tasainen kylvö koko pellon pinnalle, koska siinä on neuma siinä rikka-äkeessä, toimii kaikilla siemenillä, kun jyrätään heti perästä. Ja satokasvikin saa hieman etumatkaa. Esimerkiksi ohralle, jos käyttää keräjäkasvia, niin minusta tämä on aika hyvä vaihtoehto, että se ohra pomppaa samana tai seuraavana päivänä pintaan, kun tehdään tämä keräjäkasvin kylvä.
se silloin ei ole niin iso läpikasvuriski, mikä voi pellon huonommilla paikoilla ja hikevillä paikoilla raiheena tulla ohrasta läpi. Mutta siinä lohdutan, että jos jossain kohti kerääjäkasvi, jos se on heinäkasvi, jos se kasvaa siitä viljasta läpi, niin sanoisin, tässä on saavutettu positiivinen viljavuuskierre, että saadaan sinne hyvä kasvusto sen sijaan, että olisi saatu ehkä 1000 kiloa jotakin oravan kynsiä sitä viljasta. Et jos se jää puimatta, niin antaa jäädä sitten, koska niillä paikoilla, missä meillä on tulossa sitä viljaa 3 tonnia tai enemmän, niin mun mielestä tosi harvinaista, että kerääjäkasvi järkevästi käytettynä niin olisi haittaamassa puintia. Joo, tuossa on joku kuva. Tuossa oli, ruis oli talavehtinut huonosti. Tosi se tuosta piristyi, kun se vähän sai kasvupisteet härnäämistä rikka-äkkeellä. Mutta ajatus oli se, että on näyttää rukista tullaan epätasainen, niin vejettäisiin kerääjäkasvi aikaisen keväällä. Mehtäreunassa oli vielä lunta, siis siellä toisessa reunassa peltoa. Ja tässä aurinkoreunassa niin ihan hyvin kantoajan levikkeen kanssa, niin pistettiin Italian raiheina persia-aapilasia. Ja tältä se näytti siellä juuressa, tässä on semmoinen aukko, mihin kamera mahtui tulla vähän tiheämpää, niin heinäkuussa tältä, että siellä on hyvin oli itänyt tuo raiheina ja persia-aapilassakin on kukki ja sitten monimuotoisuutta, siinä on pillikkeen kukka ja lemmikki oli tuossa jossakin, ja orvokki ja lehdokki ja moni muu. Niin musta toimiva juttu hikevillä mailla. Tässä on tosi aika hiekkainen, mutta Savimaallahan tämä, voisi sanoa, ei onnistu. Ja sitten vähän eri kohdassa, rukissa oli iso aukko, niin tämä raiheinen persia-apilasseos, se voisi sanoa, tuotti täyden massan näissä aukkopaikoissa. Kun jos ei olisi ollut tätä kylvetty, niin siinähän olisi ollut juolavehnä ja kumppanit, jotka olisi täyttänyt tämän aukon. Ja herneelle toimii yhdistelmä edellisistä kylvötavoista. Tämä tosin toimivuus on vasta sille, että viime kesänä tein eka kerran näin, mutta olen vakuuttunut, että kun tuli herne tuli tuosta kylvykoneen yhdestä laatikosta ja sitten toisesta laatikosta tuli siihen tukikasviksi kauraa. Ja sen kauran joukkoon sekoitin Italian raiheinää niin, että sitä meni 3 kiloa hehtaarille. Muistaakseni. Vai olikohan vähän 4, tai meni 4 kiloa hehtaarille. Ja kun se meni sinne Vantaan kautta syvälle, niin se ei noussut liian rajusti, mutta itse asiassa se taimettu liki yhtä aikaa sen herneen ja kauran kanssa. Ja sitten tein 5 vuorokautta myöhemmin sokkoäestyksen ja sitten vein Timoteen siihen pintaan ja jyräysperästä. Ja Timoteen orastui hyvin pinnassa ja täytti myös ne rivivälit ja nyt se suoja säilyy kevääseen. Nyt on tietysti sitten se juttu, että millä minä nyt tänä keväänä sen Timoteen saan siitä nätisti hengiltä, koska siihen on tarkoitus perustaa valtaosalle nuo apilan siemennurmet, jossa Timoteen on ei-toivottu vieras. Noin. Tuossa on kuva Italian raiheina kerääjäkasvina herneen puinnin jälkeen, sillä pikkasen tuolla on jäänyt herneen olokkeet karhoiksi, niin ei ole kunnolla noussut läpi. Ja tässä on tämmöinen päistetiivistymä, mutta muuten ylipäänsä tuommoinen vihreys on. Vihreys on koittanut siihen. Ja tässä on sitten Italian raiheina kylvetty ohralle sokkoäestyksen yhteydessä. Tuo on just se hetki, kun kuva on otettu 18. marraskuuta, kun tuli pakkane ja talavia. Sinne sen oli hyvä seuraavaan kevääseen olla.
tässä oli se, mitä minä olen valmistellut. Joo, Lötjösen Timo täällä. Ei suullinen kysymys, vaan suullinen vastaus siihen Teron kysymykseen siitä, että miten sitä on tutkittu tätä Nurmen lopetusta, niin eihän siinä ole hirveästi semmoisia kokeita, joissa olisi sekä glyfosaatti että nämä mekaaniset menetelmät mukana, kun ne tahtoo vähän ne luomukokeet ja ei-luomukokeet olla eri pelloilla yleensä. Mutta sitä on kuitenkin sille, että Nurmen lopetus glyfosaatilla, niin siitä on ainakin, mekin täällä on mitattu noita niin kuin typpioksiduulipäästöjä ilmaan silloin jonkun aikaa sen glyfosaatin levityksen jälkeen. Ei joka vuosi se ei ilmene, mutta tiettyissä sääoloissa niin kuin sitä tapahtuu, että on useampana vuonna sitä kuitenkin mitattu, että yhtä lailla sitä varmaan veteenkin menee, että se on niin kuin ajateltu niin, että se nurmi alkaa siinä tosiaan niin lahota ja näin, ja sitten se tyyppi siitä johonkin häipyy, että ne on ainakin ne ilmaan karkaavat tyyppipäästöt on niin kuin pystytty mittaamaan. Että ei se ehkä, jos ei olisi pakko sitä tehdä sillä glyfosaatilla, niin ehkä joku muu menetelmä. Että jos ei siellä sitä juolavehnää kovin paljon ole, niin kyllähän se sitten kyntö, syyskyntö tai kevätkyntö, mikä sopiikaan, niin yleensä riittää niin kuin sen nurmen tappamiseen, että eihän se sieltä viljakasvin haitoiksi yleensä tule, että se juolavehnähän siellä on ainoa, joka sitä niin kuin vaatisi sitä glyfosaattia. Ei muuta. Joo. Hyvä. Ja voisi olla tuossa jossain vaiheessa taisi vilahtaa Rajalan Jukan nimi, että en tiedä, olisiko Jukalla semmoista syvällistä näkemystä tästä, mitä tapahtuu siinä prosessissa, vai jätetäänkö se ensi kertaan, kun se nurmi muokataan siihen, sekoitetaan siihen pellon pintaan kyntämättä. Että kun joten minusta itsestä tuntuu, että se kyntö, jos se sinne läjäytetään vähän syvempiin kerroksiin semmoisena ilman erillistä sekoitusta, niin että tuntumat se ei ainakaan kaikissa maalajeissa tai vähänkin huonokuntoisempi maa, niin ei ole missään nimessä optimijuttu. Mutta siitä on kyllä hyviä kokemuksia, että se sekoitetaan siihen ohuen pintakerrokseen, sanotaan 10 sentin pintakerrokseen, silloin keskikesällä. Joo, heipä vaan kaikille. Olen täällä autossa, että on vähän vaikea seurata ja kuulla, mutta nurmen lopetus kyntämällä vai ensin sekoittamalla pintakerroksen kultivaattorilla tai lautasäkellä, niin mä sitten ennenkin maan laji ja maan rakenne vaikuttaa aika paljon siihen, mitä siellä voi tapahtua. Eli raskailla mailla on tietysti märkänä vuonna riski, että osa menee turhankin syvälle. Ja jos paljon sataa, niin voi tulla jopa havenmuutetta ja silloin tapahtuu taas sen massan osalta sitä käymistä, anaerobista käymistä. Ja voi tulla juurille haitallisia aineita. Ja joskus se näkyy, että vihalantus on kynnetty maahan ja kylvetty ruis, niin se ruis punastuu jossain vaiheessa syksyä. Niin silloin on tästä ilmiöstä kyse. Ja varsinkin jos se kyntä tapahtuu vaan joku päivä aikaisemmin ennen kylvöä. Kylvetään aika pian, ettei se ehdi lahota kovin paljon ennen sitten kylvöä. Mutta tuohon typen haihtumiseen, niin se on nyt hyvä, että mittailette sitä useampana vuonna erilaisista kasvustoista. Mutta mulla on vaan se käsitys, että varmaan se kasvuston niin kun koostumus vaikuttaa todennäköisesti aika paljon siihen, mitä siellä maassa tapahtuu. Että jos meillä on hyvin apilavaltaiset tai virnavaltaiset viherlannoitus, silloinhan ne hävikkiriski on mun mielestäkin hyvin suuri. Ja semmoinen kasvusto olisi kyllä hyvä peittää maan sisään todennäköisesti aika nopeasti tai heti. Mutta saadaanko se sitten matalalla kultivoinnilla riittävän syvälle, niin se on toinen
kysymys. Ja pitäisikö sitten ajaa heti vaikka raskaammalla lautakkeella vähän enemmän maan sisään? Auttaisiko se sitten? Mutta jos kasvusta on tuommoinen Timotei Nurmina tai Puna-Apila, olisikin Apila, Valko-Apila, Seos. Ja Apilan osuus jo toisen vuoden Nurmessa on 50% tai jopa alle. Niin se kasvuston typpipitoisuus on jo paljon pienempi ja se lahoaminen on paljon rauhallisempaa ja todennäköisesti sitten myöskin se mahdollinen ammoniakin tai typpioksiduulin syntyminen todennäköisesti on sitten hitaampaa. Ehkä voi jäädä pienemmäksi, varsinkin jos ehditään sitten muokata parin päivän päästä uudelleen vähän syvemmälle. Että tutkimus selvittää asiaa, mutta mä oletan, että se on hyvin paljon tapauskohtaa asia, niin kuin äskenkin kuultiin, että eri vuosina tulokset on hyvin vaihtelevia. Joo, eli mä yritän nyt tässä avata miten saataisiin rakennettu kannattava viljelykierto. Tämä tuntui alussa pikkasen helpommalta, miten sitten kun läksin tätä tekemään tätä ajatustyötä, niin se ei ollutkaan sitten ihan niin yksinkertaista, mutta katsotaan mitä tästä tulee. Ja me toivon, että laitatte kysymyksiä tai kysytte, tai katsotaan ainakin sitten lopussa, jos tulee näistä ajatuksia näistä asioista. No, että miten lähdetään rakentamaan kannattavaa viljelykiertoa, niin markkinatilanne on tällä hetkellä, niin kuin kaikki tietää, niin vaikeasti ennustettava. Ja näkymät on aika alavireisiä, varsinkin tavanomaisella puolella, koska esimerkiksi teollisuuden varastotilanne on aika hyvä. Ja sitten me ei tiedä tuosta Ukrainan tilanteesta nyt niin kuin eteenpäin, niin sitä on mahdoton kenenkään arvioida, miten siinä käy. Ja jos nyt ajatellaan sitten tätä maatalouden tuotantopanosten käyttöä, niin siinähän on tämä trendi aina, että niin kuin tuotantopanosten hinnat, ne seuraa tosi nopeasti viljojen markkinahintoja sillä tavalla, että jos on noususuhdanne, niin ne kyllä nousee, tai jos on niin kuin mitään mahdollisuutta, että pystyttäisiin niin kuin nostamaan esimerkiksi lannoitteiden hintaa, niin sehän tehdään etupainotteisesti, ja sitten taas jos on syitä, mistä pystyttäisiin tiputtamaan panosten hintoja, niin sehän tulee aina tietyllä viiveellä. Ja tämä panoskeskeisyys siinä mielessä, että se riippuvuuden vähentäminen panoskeskeisyydestä, niin se olisi tietysti niin kuin tämmöinen viljelijän kannalta aika huojentava asia. No kuitenkin sitten viljelypäätökset, niin taitavat viljelijät tekee sen sillä tavalla, että laskin kestää kädessä, koska varmaan kukaan ei oleta sitä, että olisi joku kannattava yleisratkaisu olemassa, millä tavalla toimien kannattavuus olisi hyvä. Ja tietysti tämä periaate, että kun mietitään viljelykiertoa ja viljelykasveja, niin sadolle ostaja on hyvä olla tiedossa jo ennen kylvöjä, koska se on aina sitten se markkinoilla ongelma, se osoitteeton vilja. Ja meidän pitäisi niin kuin päästä tähän suunnitteluun, että sillä tavalla, että satokasvit vain niille lohkoille, joilla on riittävä satopotentiaali. Ja ehkä siinä helpottaisi se, että ennen kuin tähän viljelysuunnitelmat lyödään lukkoon, niin laskettaisiin se ennakkoon se kannattava minimisatomäärä, kun meillä on ostajatiedossa ja sitten tuotantopanosten hinta. Me sitten näemme niitä kysymyksiä, meillä on tämä esitystilanne. Voi sitten huuella siellä. Mutta miten sitten se kierrolla saadaan katetta lisää tai vähennettyä taloudellista riskiä, niin jos me satsataan maan kasvukunnan parantamiseen ja meillä on pienempi satoa tuottava ala ja se maan kasvukunnan parantaminenkin on kohtuullis, niin kuin taloudellisesti riittävä se kate ja
se viljelykiertovaikutus niin kun kertautuu siitä sitten satokasveihin, niin sehän on, kyse on kuitenkin kulujen ja tuota, tuottojen erotusta, millä me toimitaan. Ja minusta niin kun kannattavuutta mietitään, niin olisi hyvä niin kun tarkastella sitä viljelykierron kannattavuutta, eikä yksittäisen vuoden tai yksittäisen kasvin kannattavuutta siinä kierrossa. Koska kun jokainen kasvi, jos on monipuolinen kierto, niin ne vaikuttaa toistensa tuota menestymiseen ja sitä kautta tietysti siihen kokonaiskatteeseen ja kuluihin ja tuota, satomääriin. Mutta toinen, mikä sitten, jos on monipuolinen viljelykierto ja jos meillä on ne monivuotiset nurmet siellä mukana, niin se mahdollistaa myöskin sen, että meillä on tämä reagointimahdollisuus vähän joustavampi kuin perinteisessä kasviviljelyssä, jossa on vaikka sattoa tuottava ala on lähes se maksimi. Koska silloin meillä on mahdollista molemmin suunnin sitten miettiä sitä, että nurmen idän huonossa markkinatilanteessa voi jatkaa nurmen ikää tai toisin perin sitten tuota, tarvittaessa lyhentää sitä, jos se maan kasvukunto on sen mahdollista. No sitten on aika itsestäänselviä asioita se, että mitkä kasvit on hyviä viljelykiertoon sijoitella, ja Tero kävikin tuon nurmen hyvin tuota, tarkkaan läpi ja sen tyyppivaikutukset. Mutta niin kuin syysöljykasvit ja syysviljat ylipäätään se vuorottelun idea siinä, että meillä on kevätkylvösiä ja syyskylvösiä kasveja ja sitten monivuotisia nurmia, niin se monipuolisuus siinä kierrossahan, niin sehän on sitten niin kuin myös ravinteiden hyväksikäytön kannalta niin tärkeä pointti. Ja tietysti nämä typesityökasvit ja herne ja papu, kun se sovitellaan sopivasti kiertoon, ja sitten tämä, no kuminallahan on myöskin erinomainen esikasvivaikutus esimerkiksi viljaan. Lattari taas on todella hyvä sitten ravinteiden tuota, otossa. Myös tämä keräjäkasvi, jota myöskin Tero kävi monelta kantilta läpi, niin siinä ehkä nyt se onnistumisen merkitys niin kuin on myös, että siihen pitäisi niin kuin paneutua, jos keräjäkasvi ei saa menestymään, niin siihen pitäisi niin kuin pysähtyä se asia äärelle ihan kunnolla, koska huono keräjäkasvi tai aukkonen keräjäkasvi tai vaatimaton, vaikka nyt se otetaan se Timoteen esimerkiksi, niin kuin juuristovaikutukselta vaatimaton kasvi, niin se vie sitten terää siltä niin kuin myöskin taloudellisessa mielessä tältä kierrosta. Siinä mielessä niin kuin keräjään ehkä liian vähän kiinnitetään huomioon. Se on, nähdään semmoisena 97 euron kysymyksenä, eli tuen niin kuin näkökulmasta, ja sitten se monesti mielletään siten, ettei se nyt vaan sitä puintia haittaisi. Mutta meidän pitäisi nähdä se, että se on hyvä kasvi siirtämään ne vapautuvat ravinteet seuraavan vuoden kasville. Se tekee sitä juuriston kautta sitä työtä ja lisää sitä biologista toimintaa ja tämän tyyppistä. Ja mikä niin kuin itse olen huomannut, jos ojituspuolella on ongelmia, niin tuo kantavuuden merkitys vaikka Italian raiheenellä, niin se on yllättävän merkittävä, jos on sateiset korjuukelit. Sitä ei tule välttämättä niin kuin ajateltua ihan loppuun saakka sitäkään, että siinäkin myöskin keräjäkasvin valinnalla on merkitystä siihen tuohon yksittäiseen tekijään ja niin kuin tiivistymiseen, että miten se pelto mahdollisesti tiivistyy, jos heikommissa olosuhteissa joudutaan korjaamaan se viljan vaikka sieltä pois. Ja toinen keräjäkasvissa semmoinen, mitä olen pikkasen ihmetellyt, on se, että kun viljellään hernettä tai pappua, niin
Mun mielestä se on kohtuullisen harvinaista, että siellä käytetään kunnollista keräjäkasvia. Eli siinä on, tai voin olla väärässä, mutta minulla on se käsitys vaan, että siinä niinku se hyvin monesti viljellään ilman keräjäkasvia. Nimenomaan herneillä pitäisi saada sen tuottama typpi sitten talteen, koska se on sitten kuitenkin taas herkästi huuhtoutumassa pois. Ja ei saada sitten siirrettyä sitä seuraavan vuoden kasville. Ymmärrän sen huolen, mutta tuossa Terolla tuli niitä hyviä pointteja, miten se saadaan niin kuin se herne alle silleen, että se ei niin kuin haittaa siellä sitten tuota herneen puintiin ja kasvuun. Sitten tämä lannoituksen suunnittelussa, kun kierto on niin kuin mietitty ja siirrytään lannoituksen suunnitteluun, niin kyllä sinne se, vaikka se onkin kulunut käsit, tämä on kasvukunnan parantaminen ja paljon esillä nyt, mutta kyllä se niin kuin pitäisi sen tyyppi ja panosajatuksen niin kuin tilalla olla se maan kasvukunnan ja se satorajoittavien tekijöiden niin kuin poistaminen. Ja toinen sitten se tämä ravinnetasapaino, miten meillä on se typpi, kali tilanne, kalsiumit, magneesiumit ja rikki esimerkkinä, niin nämä asiat sieltä kannattaa tarkistaa. Ja monesti tämä hivelannoitus on myös sellainen kysymys, että niin kuin me ollaan valmiita panostamaan paljon typpilannoitukseen, mutta meillä voi olla hivelannoituspuolella pahoja ongelmia. Ja toisaalta sitten meillä Itä-Suomessa, kun kepeät maat ja sitten monesti ainakin luomutiloilla tulee tämä pH:n kanssa tämä ongelma, että jos kalkitaan väärin tai liian suurilla annoksilla, niin sitten meillä tämä hiven puoli menee sekaisin. Niin esimerkiksi mangaa, niin siihen niin kuin semmoista tarkkuutta. Ja maanparannuksen puolelta sitten se esimerkiksi tämä biotiitin käytön hyödyntäminen varsinkin Itä-Suomessa myöskin kasviviljelyssä, niin me saataisiin todella edullista kaliumia kiertoon ja sitten myöskin pitkävaikutteista magneesiumia ja hitaasti liukenevaa kalsiumia ja sitten myöskin pidätyspaikkoja maahan lisää ja sitä kautta sitä ravinteiden. Ja tämä varastoravinteiden hyödyntämisen niin kuin ajatus tuohon kirjasin sen takia, että niin kuin tämän monipuolisen kierron ja jos meillä on se maanrakenne kunnossa ja juuristot on monikerroksisia, ne pääsee ilman suurempia esteitä niin kuin laajalti, niin silloin meillä on niin kuin suora säästö sitten käsissä, kun me ei tarvitse niin paljon olla ostolannoitteiden parassa. Mutta sekin niin kuin vaatii sitä paneutumista. Jokaisessa lohkossa on erilainen tilanne tai samantyyppisissä maalajeissa. Tietysti on aika samantyyppiset, mutta niin kuin useimmiten, ainakin meillä Itä-Suomessa, niin tämä varastoravinnetilanne voi vaihdella samankin tilan sisällä aika paljon. Mutta niin kuin kannattava viljelykierron ja hyvin toimivan viljelykierron niin taustalla on myöskin tämä lannoitussuunnittelu ja niin kuin sen kokonaisuuden hallinta. Ja jokainen osa siellä pitäisi toimia. Ja jos se ei toimi, niin pitäisi miettiä, miksei se toimi. Ja eikä lähteä siitä, että lisätään vaikka kemiaa, jos on joku juttu. Siellä ei toimi. Tuossa oli hyvä, tuossa edellisessä puheenvuorossa tuo, että tarkoituksenmukaisesti käytetään torjunta-aineita. Niin esimerkkinä se tuli tästä mieleen, että jos kertarikat on iso ongelma, niin siinähän on joku syy sitten siinä tavan, jos on tavanomainen kierto, niin että miksi ne sitten runsastuu, että olosuhteet niille on sitten otolliset tai jotakin muuta siinä täytyy olla. Että sitäkin voi niin kuin pohtia, että mitä pitäisi tehdä, ettei tarvitsisi turvautua kemiaan esimerkiksi kertarikkojen osalta. Tai voi joku se hoitaa sitten
tuolla mekaanisesti. Koska niin kuin varmaan monille on niin kuin tiedossa se asia, että kasvisoluaineiden niin kuin valmistaminen, sehän niin kuin, niissä on iso energiasisältö niiden valmistaminen. Eli välillisesti kun ostetaan vaikka Roundupia, niin siinähän sen valmistaminen on kuluttanut paljon energiaa, että sehän sillä tavalla niin kuin välillisesti voi miettiä myöskin, että muokkaus rikkaakeellä myöskin tavanomaisessa tuotannossa niin voi olla niin kuin energiankin näkökulmasta niin järkevä. Ja myös sitten sillä saadaan myöskin typpeä vapautettua sitten vähän siihen pintaan. No tuossa sitten ihan muutamia kuvia, että ei ole niin yksitoikkoista, niin me on innostunut tästä syyrrypsistä. Se on mulla ollut viljelykierrossa pitkään ja on tehnyt erilaisia kokeiluja, niin tuossa niin kun sitä pohdintaa, niin kun, että jos saa aikaan hyvän kasvuston keskikesän kesannon päätteeksi, niin siinä se nimenomaan se kasvisoluaineiden käytön tarpeen pohdinta, niin kun esimerkiksi tässä, niin en kokisi, vaikka jos olisin tavanomassa viljelyssä, niin tarvetta käyttää rikkatorjuntaa. Ja tuossa sitten se ravinnen näkökulma, tuossa Tiina oli kesällä käymässä, peltoja kierrettiin, niin tässä syysrypsi heinäkuun 5. päivä kuvattuna sitten, niin siitä panosten käytöstä, niin tässä tämä lohko on saanut mädät, että sen niin kuin laskennallinen typpimäärä on tuo vajaa 50 kiloa. Todellisuudessa se ei ehkä ihan sitä ole, koska siinä tapahtuu sitä haihtumista monessa vaiheessa varastoinnissa ja muussa. Ja se on niin kuin tässä lohkossa ainut ravinne, tai tälle kasville ainut ulkopuolinen ravinne, mitä sille annetaan. Ja nyt on tietysti niin kuin syysrypsiä käyttää, niin kuin Tero kävi esimerkiksi läpi, että se tarvii paljon typpilannoitusta, niin sehän käyttää silloin jopa syksyllä yli 100 kiloa typpeä siihen syksykasvuun. Niin jostainhan se sen ottaa, ja tässä tapauksessa se, kun siinä on se keskikesän kesanto taustalla, niin se kaksivuotisesta nurmesta sen esikasvivaikutus ja sen maan biologian kautta vapautuva typpi tulee kyllä aika täyslaidallisella niin kuin otettu talteen niin kuin tässä vaiheessa. Ja itse en sitten keväällä en käytä mitään lisää typpilannoitusta syysrypsille. Sitten taas se, niin kuin se kasvisolunäkökulma taas sitten niin kuin satovuoden aikana, jos meillä on tiheä peittävä kasvusto, niin sitä, että onko siitä mikään etu, että jos meillä olisi täysin puhdas tämä pohja. Tässä on taas syysrypsi vähän avattu. Niin näkisin, että tämän tyyppisistä rikoista, mitä tässä kuvassa näkyy, niin ei ole minkäänlaista haittaa sitten niin kuin jatkoa ajatellen. Että tähän minun mielestä ei tarvita kemiaa tässäkään vaiheessa rikkojen poistoon. Mutta tässä sitten siitä, kun rypsi on puitu, niin tässä oli minulla vieressä oli rapsikokeilu, jo pari kertaa tehnyt, mutta ylipäätään siis viljelen syysrypsi, niin tässä se tämä ravinteiden siirtologiikka, niin kuin, mikä rypsillä toimii hyvin, miksei muillakin syyskasveilla, niin se, että kun se heti punin jälkeen muokataan nopeasti, niin siinä se jääntirypsi saadaan siitä se kattava keräjäkasvusto. Ja voihan tuohon lisätä halutessaan sitten siinä kultivoinnin yhteydessä sitten esimerkiksi Italian raiheena, jos haluaa näitä tukimuotoja sitten
hyödyntää. Mutta se, että sen niin kuin, nimenomaan näillä kepeillä mailla, missä on tämä ravinteiden pidätyskyky heikko, niin jotenkin minulle on vahvistunut se tunne, että myöskin tämä kasvipeitteisyyden maksimointi on äärimmäisen tärkeää, koska meillä on ongelmana se, että miten me saadaan nämä pidättämään ravinteita, jotta saadaan riittävästi ja hyvää satoa. Että meillä ei ole niin varaa hukata sitä ravinnetta, mitä meillä tällä kierrossa on. Chatissa on kysymys, että miten olet pärjännyt tuholaisten kanssa? No nyt niin kuin rypsin osalta tämä rapsipistiäinen on nyt se paino-ongelma, että nyt parin vuoden aikana se on lisääntynyt nyt. Ja viime syksy oli jo nyt tosi hankala. Pahimmat lohkot oli semmoisia, että siellä ei käytännössä sitten ollut muuta jäljellä kuin lehtiruodot. Että siinä nyt se auttoi, että kylvö oli niin aikaisin, että on heinäkuun 20. päivä seutuvilla kylvänyt rypsinä. Niin nyt, oliko se viime vuonna niitä aikoja, niin siinä kävi hyvä tuuri sillä tavalla, että se kerkisi tehdä vahvan juuren. Ja vaikka nyt se söi kaiken maanpäällisen, niin se lähti sitten syksyllä vielä uudelleen kasvuun. Ja nyt se on aika hurja, jännän näköinen se lohko oli kyllä, kun me katsoin, että mikä sillä nyt rupeaa vihertämään, niin se lähti sen rapsipisti ja sen jälkeen täyskasvu liikkeelle. Mutta se on nyt epävarma, että se rapsipisteinen voi nyt jonkun verran tehdä nyt tuolla. Tai että talve ehtiikö ylipäätään, niin se on kysymysmerkki. Mutta se nyt tuosta rypsistä ajattelin, että se on niin kuin Itä-Suomessa vähän käytetty kasvi varsinkin tavanomaisessa viljelyssä ja niin kuin ylipäätään syyskasvi, niin kuin pitäisi ihan, tai kannattaisi mun mielestä miettiä sitä syytä, että mikä siinä on, että niitä ei sitten oteta viljelykiertoon. Onhan se totta, että meillä on ne hanhet, mutta syysrypsin osalla tämä aikainen kylvö on niitäkin vastaan aika hyvä. Pahoillahanin alueella tietysti se syyskasvivalikoima on tietysti aika pieni. Mutta sitten kasvukunnaltaan heikot lohkot, niin. Me tätä itse vähän mietinkin, kun tätä tein, niin mietin niin kuin omaltakin kohdalta sitä, että tiedänkö me itsekään tarkkaan sitä, että mitkä lohkot mulla tuottaa huonosti tai hyvin, koska me kun teen itse katelaskelmia, niin mehän käytän keskisatoja ja se on sitä myyty keskisatoja. Se niin kuin hävittää sitten sen tiedon, että kun lohkojen sisäinen vaihtelu ja lohkojen satovaihtelu on iso, niin se antaa vain keskimääräisyydestä sen tiedon. Ja tässä kun tein tätä, niin tuli mieleen se, että ehdottomasti pitäisi nyt jatkossa tehdä semmoista laskentaa vielä, että jos sen niin heikompien lohkojen satotason pohjalta laskisin katteita sitten, että oliko se niin järkevä esimerkiksi pitää se kasvusto, vaikka heikko rypsi kasvusto, verrattuna siihen, että olisi sen tuhonnut sieltä. Niin se niin lisää sitä tietoa. Ja toinen sitten tähän satotietoon, kun miesmuisti on tai naismuisti on semmoinen, että se kuultaa asioita. Eli parin vuoden päästä asia tuntuu erilaisilta, mitä ne oikeasti oli. Niin kuin kannatan sitä, että nämä satotieto kirjattaisiin jonnekin tarkasti niin kuin lohkoittain. Ja se, että miten sitten saadaan tarkka satotieto, että edellyttääkö se nyt sitten satokartoituspuimurin hankkimista tai satokartoittimen asentamista siihen puimuriin, niin itsellä ihan mielestäni toimiva keino on se, että ostin kuivuriin tuon vaan ja nyt sitten niin kuin jälkiasennetun vaan. Siinä oli valmius tuleva alle, niin. Nyt mä teen sen sillä tavalla, että niin kun lohko vaihtuu, niin sitten me otan sen tuoresadon sieltä niin kun, jos niin kun
sama kuivurisatsin tulee kahdesta lohkosta tavaraa, niin sitten otan sitä välimittauksena, keskeytän tuon kuivurin täytön ja sitten otan taas toiselta lohkolta sen satotiedon ylös, paljon sitä kuivuria otan lisää tavaraa ja sitten kun se on täynnä, niin sitten kuivauksen jälkeen katson paljon kuivattu määrä ja siitä sitten kertoimella saapi sen tarkan määrän paljon lohkolta. Niin sekin tapa, niin kuin, vaikka se nyt on vielä mikä, se on hyvin karkea tarkastelu, mutta se on sitten jo kohtuullisen tarkka. Ja siinä nyt jää ennen sitä se lohko sisäisen vaihtelu tietysti jää vielä siinä vaiheessa muilla tavoin selvitettäviksi. Mutta se, että se tarkka tieto oikeastaan pitäisi olla, että pystyttäisiin analysoimaan sitä, että missä lohkossa on niin kuin tarvetta tehdä kunnostustoimia tai että mitkä lohkot on semmoisia, jotka ei niin kuin nykysysteemillä ei toimi riittävästi tai että siellä on joku ongelma. Koska niin kuin sen silmän niin kuin, vaikka miten paljon noita katsoo noita kasvustoja, niin se yllättävän paljon heittää tuo silmäarvio. Varsinkin jos on niin kuin, vaikka nyt kauranviljelinen, niin vaikka siinä, jos on vaikka hehtopaino alhainen, niin sitten siinä tulee yllättävän paljon sadon alenemaan sitten kuivauksen kautta. Sitä kautta ei tulisi niitä tekosyitä sitten, tai siis niin kuin löytyisi ne lohkot, joihin sitten pitää sitten niin kuin keskittyä. Ja sitten ne vaihtoehdot niille heikommille lohkoille tai lohko-osille, niin tuossa niitä listasin, eli niitä nyt on tietysti sekin, että voidaan jättää koko lohkoviljelystä pois, jos se on niin kuin työlästä tai tehdään pitkäaikainen kunnostussuunnitelma, jos on paljon lohkoja. Tai sitten se ihan päätetään vaan, että lähdetään tutkimaan sitä ongelmaa, mikä siinä lohkossa on. Ja on tuo tukijärjestelmäkin jonkinlainen, että pystytään sitäkin hyödyntämään. Tässä on yksi tapa, mitä itse olen käyttänyt, kun on näitä yleensä metat on siinä varjostamassa, niin tämä on myös ollut tällä lohkolla aika toimiva ratkaisu, että meillä on pysyvällä nurmalla tämä varjoinen laite ja ei ole tarvinnut sitten, missä on saanut tasaisesti sitten tuon valmistumisen ja niin kuin muokkaustoimet. Niin esimerkiksi noin pienillä teoilla niin pystyy niin kuin vähän vaikuttamaan. No, tässä vähän semmoinen yhteenveto, että mihin kaikkeen sillä viljelykierron suunnittelulla ja monipuolisella viljelykierrolla voidaan vaikuttaa, niin. Jos esimerkiksi monipuolinen viljelykierto vähentäisi vaikka kemikaalien käyttötarvetta, niin sehän on ymmärtääkseni työn mielekkyys jonkin verran siinä kohoaa. Tietysti se työmäärän kohdentumisen, milloin töitä tehdään, on aika itsestäänselvä. Mutta se, mitä tuo investointitarpeisiin, niin jossakin tilanteessa, jos on niin kuin vähän se kapasiteetti rajoilla, niin tämmöinen monipuolinen ja maankasvukuntoon kohottava viljelykierto voisi olla hyvä ratkaisu siinä tilanteessa. Ja vaikka siellä nyt olisikin sitten kuivaus- ja varastointikapasiteetti niin kuin riittävällä tasolla, niin ei minusta se ole silti syy olla tekemättä monipuolista viljelykiertoa, vaikka se vähentäisikin sitten sitä kuivurin käyttöä ja sitä kautta nostaisi kiinteitä kustannuksia viljakiloa kohti vaikka. Koska eikö meillä kuitenkin tavoitteena ole se, että me pyritään saamaan mahdollisimman hyvää kate tästä viljelystä ja kiinteät kustannukset on nimensä mukaisesti kiinteitä, niin kyllä me ainakin niin kuin, en hirveästi sitä pohdi, että onko meillä kuivuri vajaakäytöllä vai ei. Tietysti se on niin kuin eri pohdinta sitten se, että jos viljelykierron, monipuolisen viljelykierron kautta myyntikasvien osuus pienenee rajusti, niin sitten voidaan kiinteisikin kustannuksiin tehdä ratkaisuja monenlaisia. Näin.
Ja sitten tietysti on myynti- ja kuivausera on yksi sellainen näkökulma, mikä tuossa, niin kuin, että se viljelykierron suunnittelussa se on tietysti semmoinen aika oleellinen asia. Ja tässä ajattelinkin tuossa seuraavassa ihan vain semmoinen hyvin karkea esimerkki siitä, että jos meillä on 200 hehtaarin tilaa, niin sillä ei niin kuin, tarvi miettiä näitä myyntierien määriä, koska vaikka olisi vaikka tuommoinen 5-vuotinen kierto, niin meillä on 40 hehtaaria vuosittain yksittäistä viljelykierron osaa siellä. Mutta sitten jos meillä on vaikka 50 hehtaarin kasvinviljelykierto, niin kuin myyntikasvikierto, ja jos se nyt sitten jaetaan 5 osaan tasaisesti, niin meillähän keskimäärin silloin vuosittain 10 hehtaarin kutakin kasvia. Jos nyt meillä on vaikka joku kevätrypsi siellä kierrossa tai syyrypsi, niin se on aika, meille tulee kuljetuksen kautta ja kuivauksen kautta ja muissa jutuissa sitten ongelmia, niin sitähän voi sitten löytyä semmoinen este siihen, että kierto ei sitten tämän takia lähdetä monipuolistamaan, mutta onhan meillä mahdollista myöskin ajatella se silleen, että me jaetaan meidän peltoala vaikka 2 eri kiertoon ja esimerkkinä niin, että meillä on, vaikka nyt jos ajateltaisiin ensi kesänä, niin meillä olisi Karpus nurmensiementä 25 hehtaaria, kakkosvuoden apilla 25 hehtaaria, niin, ja kierrot merissä niin näillä puolikkailla eri syklissä, niin silloin meillä myyntikasviala olisi sitten joka vuosi sitä myytävää sitten olisi. Ja sitten jonkin verran pystyi syödyntämään tässäkin mallissa sitä tätä tukijärjestelmää. Ei tietenkään niin hyvin kuin tässä tasaisessa kierrossa. Eli mun mielestä pienelläkään tilalla ei niin kuin tästä monipuolisesta kierrosta tarvii niin kuin luopua, koska se voi jo suunnittelulla siihen vaikuttaa. No tästä entä uuden tukijärjestelmän, niin kuin, en ole ihan kaikissa niissä nyt koulutuksissa ollut, mutta niin kuin se, että kyllähän se tai kannattaa tietysti näistä hyödyntää. Ja tästä niin ehkä nyt ei tässä yhteydessä sen enempää, että tuo kasvipeitteisyystuki, minkä Tero nostikin, se, että se on aika yllättävää, jos se on niin, että se glyfosaatilla käsitelty nurmikin täyttää kasvipeitteisyystuen ehdot, niin se on kyllä melkoinen juttu. Mutta näissä on näitä rajoitteita, jotka sitten kannattaa niin kuin sisäistää. No nyt sitten lähestytään sitä, että jo tuo aikataulukin täytyisi olla silleen, että pitäisi siirtyä siihen Exceliin, niin nyt muutama sana siitä millä tavalla on tehnyt tätä kannattavuuden vertailuta, yrittänyt tehdä tähän tilanteeseen, niin me ollaan tässä 2 kiertoa rakennettu sillä tavalla, että ykköskierto on tämmöinen monimuotoisuuspelto, jossa on monivuotinen nurmensiemen alla, esimerkkinä se Tero mainitsema riistapelto, sitten kakkosvuosi on säilörehu, ja sitten tulisi syysrypsi plus kerääjä, sitten tulisi herne plus kerääjä ja sitten kaura plus kerääjä, eli 5-vuotinen kierto. Ja sitä verrataan yksipuolisen kevätviljakiertoon. Nyt sitten varmaan tässä nyt särähti korvaan tämä, että nyt on herne, rypsi ja apila samassa kierrossa ja ainakin se pahkahome varmaan nyt on siellä niin kuin mielessä, että jos on pahkahome saastuntaa niin, ja painetta siihen, niin ei tämä siihen tilanteeseen tietenkään hyvä kierto, mutta itse on joillakin lohkolla pitänyt tätä kiertoa ja ainakaan en ole huomannut isompia ongelmia tästä. Et luulisin, että siinä tulee just se nämä puhistavat kasvit täällä välissä, että siinä on tuo jatkuva kerääjä ja sitten tämä keskikesän kesän tai tämän tyyppiset avittaa tilanteessa. Mutta ehdottomasti niin kuin kasvitautiasiat pitää niin kuin ottaa vakavasti. Ja toinen vertailu on sitten vähän yksinkertaisempi silleen, että ei ole niin paljon niin kuin haasteita, jos on vaikka ollut kevätviljapainotteinen kierto tähän saakka, niin on vaan kevätvilja. Tai sitten öljykasvi tuossa ensin ja sitten on 2-vuotinen nuori.
ja sitä verrata yksipuolisen kevätviljan kiertoon. Ja sitten näitä laskentaperiaatteita, niin laskentaperiaatteet ovat tässä Excelissä, että tämä on semmoinen sovellettu katelaskenta, tämä ei ole siis mikään virallinen katelaskenta, vaan rakensin tämän semmoista pienryhmätoimintaa varten. Ja tässä tuo traktorityön osalta tämä kustannus perustuu siihen työsaavutukseen ja päätettyyn kiinteeseen tuntihintaan, että tässä voi niin tapauskohtaisesti miettiä sen, että mitä kustannusta viljelijä haluaa pitää traktorityön osalta, että liitetäänkö siihen työkustannusta tai... Ja siinä, niin kuin, no se tuossa selviää, kun käydään läpi tuota Exceliä, että miten se niin kuin laskee sen. Mitään laskelma ei huomioi kiinteitä kustannuksia käytännössä, ellei sitä tuon traktorin tuntihintaan laiteta. Joo. Tuossa kun oli niitä, minulla on ollut se tapaa vuodesta 12 saakka, aloitin keräjäkasvien käytön, niin minulla menee siitä viljajoukosta se keräjäkasvi. Se on se tuon yksi parhaista keräjäkasveista, mitä niin kuin tässä nyt vuodesta 12, kun on niin kuin massaltaan tuo Italian raheena. No niin, eli nyt näinhän ei pitäisi ikinä tehdä, että näin paljon tullut niin kuin lukuja yhtä aikaa näytille, mutta mä ajattelin nyt ottaa semmoisen riskin, että jos teiltä tulee niin kuin kommenttia sieltä, että joku, joka on pahasti väärin, niin korjataan saman tien. Koska mekään en ole tavanomaisen viljelyn asiantuntija, vaan luomuasiantuntija, niin kyllä ei niin kuin tarkalleen otti, jossa tavanomaiset kasvisuoluaineet esimerkkinä ja lannoitteita niin poispäin, että jo tässä vaiheessa on niin kuin hyvä tuoda tämä esille. Mutta porukassa on varmasti paljon, jotka pystyy kommentoimaan, jos mennään pahasti meitä. Eli tässä nyt on siis idea se, että nyt tässä Excelissä on niin kuin ensimmäiset 4 kasvia tällä ensimmäisellä rivillä ja sitten meille tulee se tänne se 5. vuosi, eli se kaura, ja sitten se laskee keskimäärin ja tässä viimeisessä sarakkeessa lasketaan sitten kevätviljakierto ja täällä on sitten ne, mennään noihin ylpyröihin sitten. Ja aloitetaan tästä riistapellosta, eli meillä nyt olisi sitten sen kauran jälkeen nyt sitten perustettaisiin sitten se 2-vuotinen tai tämmöinen viherlannoitusvaikutus sillä tavalla, että meillä olisi eka vuosi tämä monimuotoisuuspelto, esimerkkinä se riistapelto. Ja nyt me käytin tässä C2-tukialuetta nyt ja yritin mallintaa näitä uusia tukiehtoja. Eli nyt ymmärtääkseni C2-tukitaso on tuo vähän yli 700 euroa. Ja tämä on tavanomaiselle tilalle tehty tämä systeemi. Silloin tuotot olisi aika yksinkertainen, että se on tuo pelkkä tuki. Me käytin tässä nyt siemenmäärinä, nyt kun siinä on se, tässä kun tulee monivuotinen nurmi, vilja ja herne, niin käytin tämmöistä tukiehot mielestäni täyttävää seosta. Ja tässä on 100 kiloa käytetty nyt omaa siementä, on tuo hinnan näkökulmasta näköjään tässä, niin on tämä vilja ja sitten 10 kiloa on monipuolista apilanurmiseosta ja sitten 20 kiloa hernettä. Eli tässä siemenkustannus nyt tälle riistapellolle on 91 euroa. Ja nyt jos ihmettelette, että minkä takia on vain 10 kiloa heinäsiementä, niin me laitetaan sen toisen 10 kiloa tänne säilörehulle, eli se on myös kustannuksena täällä. Eli tässä kokonaisheinäsiemen määrä, joka kylvetään tässä vaiheessa, niin on 20 kiloa. Mutta katelaskennan näkökulmasta siirsin siitä osan tuonne. Ja lannoitusta ei nyt tässä käytetty riistapellon osalta. Ja nyt sitten tässä on se idea, mikä sitten tässä on niin kuin tässä laskurissa, että tässä määritellään traktorityön hinta ja määritellään eri koneille työsaavutus. Ja mä nyt tässä ajattelin sillä, että tässä käytettäisiin pitkälti mekaanista muokkausta, että olisi pari kultivointia, äästys, kylvälannoitus ja niitto. Eli tässä tehtäisiin sen elokuun
elokuun alun jälkeisen niitto sitten siellä loppuvaiheessa. Ja näitä tietysti niin kuin säätämällä sen oma, siihen omaan tilanteeseen sopivaksi. Mutta tässä niin kuin semmoinen tehollinen työaika 2,19 tuntia on niin kuin tässä. Ja nyt se kertoo suoraan se tuolla, että jos tähän määritellään mikä tahansa tunti, me nyt on käyttänyt tässä 50 euroa alvi nollana, niin se vie sen tänne konetyön kustannuksena tai muokkauksen kustannuksena 110 euroa. Ja sitten meillä muuttumat kustannukset on silloin yhteensä 200 euroa ja meillä on katettu 511 euroa tällä kasvulla. Onko tästä logiikasta niin kuin kysymystä tai onko tämä niin kuin epäselvä tieto? Vai tarviiko? Me piilotin tuossa meidän sen mennä tähän säädärehuista seuraavaksi. No tässä tämä säilörehu tukikäyttönä nyt on sen takia, että jos ajatellaan, että 5 vuoden kierto ja nyt meillä on riistapeltona ilmoitettu se viidesosa, niin sehän on jo 20%. Ja näitä ekojärjestelmän tukiahan sai, oliko se 25% pysty ilmoittamaan, niin sen takia en laittanut tähän viherlannutusta, vaan laitoin tämän niin kuin säilörehun nimikkeellä, mutta tähän tarkoittaa niin kuin käyttötarkoitukseltaan viherlannutusta. Ja nyt C2:lla ymmärtääkseni tämmöinen kasvipeitteinen niin säilörehun nurmi saa 466 euroa suuruusluokkana tukia. Ja tälle tulee sitten tämä siemen kustannus 44 euroa, minkä jo äsken kävin läpi. Ja sitten me laitoin tänne nyt yhden niiton. Kohta selviää, miksi yksi niitto. Eli muuttuvat kustannukset jo silloin 64 euroa, eli katettu 402 euroa. No, sitten mennään siihen seuraavaan kasviin, eli syysrypsiin. Ja nyt oli se taustalla nyt siinä säilörehussa se yksi niitto, joka on tehty siinä touko-kesäkuun vaihteessa. Ja me nyt tässä nyt mennään jo sitten semmoiselle alueelle, jossa sitten nyt me katson tätä nimenomaan tästä itäsuomalaisesta näkökulmasta ja näistä maista katsoen sitä, että katsoin tuosta jostakin sivulta, että nyt ensi kaudelle hinta, kiinteänä hintana olisi tuommoinen 565 euroa eräs toimija tarjoaa syysrypsille. Laitoin hinnaksi tuossa määräksi 1400 euroa. Ja rypsin tukitaso on tuo 711 euroa. Ja kereäkasvitukkeen minä laitoin puolelle pinta-alasta sillä periaatteella, että nyt jokainen näistä syysrypsi, herne ja kaura, kaikissa on kylvettynä kereäkasvusto, mutta sehän maksetaan vain puolelle näistä aloista, koska meillä 3/5 kierrosta on kereäkasville kylvetty, niin se on enemmän kuin se 30%. Meniköhän se oikein tämä minun logiikka? Toivottavasti. Niin se varmaan meni. Eli tämä kylvetään kyllä koko pinta-alalle se keräikasvi, mutta tuki haetaan sille, ettei ketään sorsita näistä kasveista. Mä käytin tuossa tavanomaisen rypsin siemenen hintoja ja sitten tässä käytin sitä Italian raihennan siementä sitten, että tässä on se periaate, että puinnin jälkeen tehtäisiin se yksi kultivointi ja sitten rikkaharalla tai jollakin muulla menetelmällä kylvetään ne Italian raihennan siemenet. Eli saadaan se kreikasutuki ja saadaan se jääntirypsin itäminen aika. Lannoitteena käytin tässä 50 kilon typpitaso on nyt sitten, joka oman kokemuksen pohjaltani on, no ei ainakaan niin kuin enempää tarvitse tälle satotasolle, että jos tämä maa on kunnossa, niin tämä on niin kuin vähän niin kuin ylimitoitettu, koska tässä on kunnollinen viherlannoitus. Tuossa omassa viljelykierrossa on se ongelma, että minullakin on siementuotannossa ja yleensä apilasiementuotannossa, niin minulla on niin kuin se vaillinnainen se viherlannoitusvaikutus. Ja tässähän niin kuin tämä typpivaikutus pitäisi olla aika hyvä tämmöisessä kierrossa. Sitten tämä kasvisoloaineista oli hyvä pohdintaa siinä Terolla, niin nyt tähän on ajateltu nyt se Roundup ja sitten mahdollinen tuholaisten
tuholaisten torjunta kertaruiskutus, eli täällä on kaksi ruiskutusta, mutta niin kuin äsken kävin läpi, niin en niin kuin itse näkisi siihen kuitenkaan tarvetta. Ja hintaluokka nyt voi olla, on suuruusluokkia, että nämä ei ole niin kuin nyt ihan se oleellisin asia tässä laskelmassa. Ja tähän laitoin sitten niitä muokkauksia, eli siellä on sitten se kultivointikyntö äästystä pari kertaa ja kaksi kylvöä rikkaharalla, koska tässä rypsin kylvö on rikkaharalla ja myöskin sitten se keräjän kylvö sitten seuraavana syksynä rikkaharalla ja sitten ne kaksi ruiskutusta. Uintikustannus tässä tapauksessa, mikä on yleensä kiinteitä, että se on noin 100 euroa. Tämä on niin sitä tämmöistä urakointitason hintaa, mutta tässäkin voi tietysti säätää sitä tilakohtaisesti. Ja kuivauskustannus tässä taulukossa, me olen käyttänyt tätä Viljavan kuivauskustannusten, kun niillä on julkiset hinnat siitä näistä kuivaus, niin suuruusluokkana sieltä saa pituun näppärästi sen, että mikä on tässä 21 euroa tonnille on, niin kuin, oliko se vähän yli 10% tuo keskimäärin tuo rypsin tällä tasolla, kun on tuo hinta. Rahiksi laitoin 30. Näin. Itsellä on se kokemus, että niin kuin rypsin kuivauskustannus on niin kuin ainakin nyt monesti ollaan alle 10% puintikosteudessa, niin se ei kyllä kovin paljon maksa tätä on pikkasen niin ylikorkea tämäkin kustannus. Varsinkin jos sen ihan tekee kylmäilmakuivauksella. Eli tässä nyt päästään sitten katteeseen jo vähän yli tonni sitten tässä rypsissä näinkin vaatimattomalla satotasolla. Sitten mä nyt laitoin sen riskin sen pahkahomman, josta huolimatta nyt sen rehuherneen tuohon ja 245 euroa näkyy olevan joku kiinteä hinta. Laitoin 3 tonnin satotason, siinä on sama tukitaso, puolikas keräjäkasvitukkeen, siementä 260 kiloa ja sitten tähän nyt laitoin sitten turvallisesti, jos joku pelkää sitä läpikasvua, niin nyt on 10 kiloa timoteita tässä ja puoli kiloa persiapilaa. Itse on tykästynyt tämmöisen puolen kilon persiamäärään, koska se kuitenkin sekin antaa sitten kukkia sitten sinne syksykasvuun. Ja tähän laitoin pikkasen pölysulfaattia 100 kiloa rikkiä kalilan tuosta varten. Ja muokkaukset näkyy täällä. Minä laitoin tähän version kultivoinnin lautasmuokkauksen, S-piikkiäistyksen ja kylvälaitoksen. Ja sillä on 1,6 tuntia karkeasti työtä. Herneen puintiin laitoin 1,2 tuntia, eli 120. No kuivauskustannuksen nyt nosti aika korkeaksi 66 euroa tonnille. Sitä ei noissa taulukossa ole, mutta vähän semmoista, ettei nyt ainakaan siinä sorsita sitten, että se on huonompi olosuhe. Ja rahti 25 euroa tonni. Eli silloin olisi tuo 748 kate silloin tälle kasville. En tiedä, menikö tämä liian nopeasti tai liian hitaasti, mutta jotenkinhan tämä menee. Eli nyt ollaan herneen jälkeen siinä elintarvikekaurassa ja käytiin hintana vähän 233 euroa tonnille. Ja nyt ajattelin tämän kierron ja näiden typpitasojen ja muiden pohjalta niin käyttää 3800 kiloa keskisaton, joka tuo sitten noin 1400 euron liikevaihdon. Siementä, nyt sertifioidut siemenet laitoin tähän ja tässä on italian raiheena ja pienmäellä persiaapilaa. Typpitasona käytin 50 kiloa. Ja sitten muokkaus ja kylvö, nyt tämä pikkusen on heikko tälle, mutta sinne laitan kultivoinnin lautasmuokkauksen, S-piikkiäistyksen, kylvälannotuksen ja ruiskutuksen. Eli 1,9 tuntia. Ja kuivaustaulukon mukaisesti noin 20%, että se on se 42 euroa tonni viimevuotisilla hinnoilla ja 25 euroa tonni tuo rahti. Ja siinä katettu 717. Ja nyt ennen kuin mennään noihin tuloksiin, niin sitten
tein tämän kevätviljakierron sillä ajatuksella, että on se nyt mikä tahansa kevätvilja siinä kierrossa, mutta ajatus, että tässä on monotoninen kevätviljakierto. Se kasvilaji voi vaihtua markkinatilanteen mukaisesti, mutta käytin tässä nyt vertailun vuoksi pelkästään kauran hintaa ja käytin samaa satotasoa ilman kerääjäkasvia samoilla kylvämäärillä. Mutta typpitason nostin sitten 80 kiloa ja tästä, jos laskette tätä niin kuin omasta omien lohkojen osalta, niin tätä nimenomaan sitten kannattaa niin kuin vertailla, että onko tämä 30 kilon typpiero niin kuin riittävä. Nyt esimerkiksi näiden kaurojen välillä, kun muistetaan se, että tässä on taustana 2-vuotinen viherlannoitus, syysrypsi, herne, kaura. Ja no tuo lannoitteen hinta, se jäi mainehtimatta, käytin 600 euroa tämmöistä keskimääräistä. Ja onko se 24% joku lannoite? Sekään ei ole tässä laskelmassa ihan niin kuin oleellinen, vaan se, että tuo typpitaso ja niin kuin tämä lannoitekustannus, mikä siinä nyt on. Että ne olisi niin kuin linjassaan, kun näitä vertaillaan. Jos oikeita laskelmaa tehdään, niin sitten ehdottomasti ne tilakohtaiset tiedot. Tähän me käytiin sitten niin kuin kasvisuojeluun sitten glyfosaatin laitoon tähän versioon joka toinen vuosi sitten. Ja sitten tämä rikkatorjunnan, niin kuin, että sen takia tässä on 55 euroa. Eli tässä on tämmöinen kohtuuedullinen yksivuotisten rikkojen torjunta vuosittain ja sitten joka toinen vuosi glyfosaatin käyttö. Ja siitä voi olla monta mieltä, että onko tämä niin kuin verrannollinen, mutta siihen laitoin sitten tämän kultivoinnin lautasmuokkauksen, S-piikkiäistyksen, kylvälannotuksen ja ruiskutus 1,5 kertaa per vuosi. Ja nyt ajattelin mennä sitten näihin tuloksiin. Tuo aikataulu kyllä nyt rientää, mitä kerin tästä toista versioon käydä, mutta tässä nyt on se katettu, että niin kuin, tässä on tämä 5-vuotinen kierto. Eli nyt se riistapelto antoi meille se 511 euroa katetta. Säilörehu 402 niin kuin näillä oletuksilla, mitä tuossa kävin läpi. Se syyrypsin kate oli nyt noinkin sillä 1400 kilon satotasolla yllättävän hyvä, yli tonni. Ja rehuherne 1750, kaura antoi 720 ja sitten keskimäärin kate 679 euroa. Niin vaikka täällä nyt on kaksi heikompaa, ja, niin se nyt ihan, niin kuin tämä on niin kuin laskettu silleen, että jokaista on niin kuin pinta-alallisesti yhtä paljon, että se on niin kuin tasaisesti jaettu se peltoala. Niin ei ole sillä tavalla ei ole millään mitenkään painotettu, vaan tämä on keskiarvo näistä. Ja sitten se yksi, tämä monotoninen kevätviljakierto noilla oletuksilla, niin siinä nyt ihan jonkinmoinen tuo noin 150 on tämä tukiero. Se mikä niin kuin semmoinen, mitä ei välttämättä, mikä niin kuin puhutaan sitä tuotannon riskistä, niin sitten tämä oikeastaan sitten, että jos tuleekin sitten se katovuosi, niin meillä kuitenkin sitten tässä monotonisessa viljelyssä, kun panosten määrä on suurempi, niin tietysti meillä on niin kuin riski sitä kautta suurempi. Ja tässä on vaan niin kuin tässä on tuotot ja kustannukset. Tuotot on tämä sininen ja muuttuvat kustannukset on punainen. Tässä ei ole sitä katetta enää tässä, vaan tuo pylyvät niin kuin tuotot ja kustannukset. Niin tämäkin nyt, jos katsotaan tuon keskimääräisen niin kuin kustannustason tässä kierrossa, niin tämä on aika hurja niin kuin se, niin kun, jos ajatellaan niitä huonoja vuosia, niin lähes 400 euroa niin kun kuluero meillä per hehtaari. Niin tuo itseasiassa vähän yllätti tuo ero, vaikka kateerohan ei suinkaan tietenkään niin iso on. Mutta se oikeastaan niin kun tästä kierrosta, että tämä oli niin kun se semmoinen itselle ainakin ihan mielenkiintoinen laskuharjoitus.
Näistä lähtötiedoista voi olla monta mieltä, että onko teillä viilattavaa, mutta me voisin ennen kuin aloittaa, jos sitä keskustelua tullut, niin vielä tunnaa tätä yksinkertaisen kierron. Vaan siitä, että me käytin tässäkin 3800 kilon satotasoja ja tässä vierannotuskierrossa käytin ekan vuoden typpimääränä 50 ja toisen vuoden 60. Ja sitten tämä kevätviljakierto on sitten sama juttu kuin tuossa äsken, eli 80 kiloa typpeä ja 3800 kilon satotaso. Niin tässä kävi nyt sitten niin, että tämä kevätviljakierto silloin olisi noilla oletuksilla pikkasen parempi kuin tämä keskimääräinen monipuolinen kierto. Koska silloin näiden osuus on jo niin iso, niin sitten nämä tiputtaa jo aika paljon tätä kun tarkastellaan pelkkää katetta ja hyvin lyhytjänteisesti, että tässähän nyt ei oteta huomioon esimerkiksi sitä hiilen sitoutumista. Sillähän on, jos ajatellaan vaikka 20 vuoden periodilla tätä kiertoa ja näitä verrataan, niin me ollaan melkoisessa vaikeuksessa tässä kierrossa. Ja tuossa nyt tämä sama sitten nämä kulu- ja tuottorakenne. Mutta tässä oikeastaan se, mitä ajattelin kertoa. Kiitos.